Hei ja tervetuloa taas Mielihoitolan lepohuoneelle podcastin pariin. Ihana, kun sä oot siellä tänään. Tässä jaksossa sukelletaan uneen, eli asiaan, jota ilman mikään ei toimi. Uni palauttaa meidän kehon ja mielen, ja kun se sakkaa, niin silloin myös meidän arki sakkaa. Unesta on saattanut tulla ehkä vähän sellainen jopa niin kuin suoritus, että kun mä nyt nukun 8 tuntia, niin sit mä jaksan. Tai kun mä nukun 10 tuntia, niin sit mä oon niin kuin täysillä tehoilla, mä jaksan, selviydyn seuraavasta päivästä. Mitä sitten, jos et sä nukukaan, vaikka sä tekisit ja suorittaisit ikään kuin kaiken oikein? Tai sun elämän tilanne ei anna siihen vaan mahdollisuutta. Moni kantaa tästä myös ihan jäätävää häpeää. Mulla on siis ilo saada jutella oikeasti näistä aiheista upean asiantuntijan kanssa, ja tämä asiantuntija on Miia Soranto. Hän on siis univalmentaja ja 4 lapsen äiti, ja hän tietää tasan tarkkaan omasta kokemuksesta, miten se uni voi häiriintyä, miten sä voit suorittaa sitä unta, miten mikäkin elämäntilanne vaikuttaa sinne uneen. Ja omista kokemuksistaan johtuen hän myös kouluttautui tosiaan univalmentajaksi ja on myös sieltä valmennustyöstä sitten saanut nähdä myös sen, että miten sieltä löydetään sieltä unettomuudesta se tie takaisin sinne levollisiin yöuniin. Ja tästä jaksosta tulee ihan supermielenkiintoinen. Jos sä kärsit uniongelmista tai unihäiriöistä tai mistä tahansa, niin tämä on sulla. Hypätään jakson pariin nyt. Tervetuloa mukaan, Miia. Kiitos. Päästään heti tästä kuule jakson alusta liikkeelle sillä tavalla, että sä pääset sieltä heti kertoon, että kuka sä oot ja mitä sä teet ja mikä sua inspiroi siinä eniten, mitä sä teet. No, kiitos kysymästä. Univalmentaja, palautumisohjaaja Miia Soranto ja teen siis univalmennusta työkseni jonkin verran yksityisasiakkaiden kanssa, mutta kyllä mun univalmentajan työ aika paljon myös on siirtynyt niin kuin yritys- ja organisaatiokenttään. Mä teen aika paljon koulutusta ja luentoja sitten yrityksiin. Ja sillä tavalla teen tätä työtä, että valmennukset on vain yksi osa sitä, mutta tietysti hyvin oleellinen osa sitä, että koen, että se valmennustyö on ehkä sellaista, mikä mut pitää kiinni siinä koko aiheen ytimessä, kun mä kohtaan niitä asiakkaita ja sitä käyn läpi ja kuulen sitä heidän tarinaansa. On siinä mielessä oleellinen, mutta ihanaa, että saa tehdä monipuolisesti, monella tavalla tätä työtä, mitä teen. Ja sitten mikä mua inspiroi tässä, unihan on tosi kiehtova aiheena ja on opiskellut sitä monella eri tapaa, mutta kyllä mä sanoisin, että mua vielä enemmän kiinnostaa ja kiehtoo se, miksi ihmiset eivät nuku. Et se on oikeasti se, mikä mut sytyttää ja mikä mua innostaa pohtia niitä juurisyitä. Eli ei vain sitä, mitä siellä yön aikana tapahtuu, vaan oikeastaan kaikkea, mikä kytkeytyy siihen. Niin se on ehkä se mun juttu. Joo, ja kuulostaa hyvältä. Itsekin aina tykkään noista juurisyistä ja penkoon niitä juurisyitä sieltä, niin ollaan tosi tärkeän teeman äärellä tänään. Ja ihana tosiaan, että oot tullut jakaa nyt tätä sun ammattitaitoa tästä palautumisesta ja unesta erityisesti. Ja päästään sitten sukeltaa vähän syvemmälle tonne just ehkä myös noihin teemoihin, että miksei ihminen nuku. Kyllä, siitä riittää puhuttavaa varmasti. Joo, ihan varmasti. Ja itselläkin on tosiaan omaa kokemusta myös siitä univaikeuksista tässä nyt niin kuin viimeisen vuoden aikana erityisesti, ja sullakin sitä siellä taitaa sitä omaa kokemusta aika paljon olla, niin jos mä kysyn tähän väliin vaikka sellaisen, että miten sä oot sit päätynyt tonne tähän unen ja palautumisen teemojen pariin, niin sä varmaan pääset sieltä sitten ehkä kertoa sun omia kokemuksia lisää. No joo, kyllä. Eli eihän tämä mikään lapsuuden unelma-ammatti ole sillain ollut. Tai oikeastaan, että hyvinvointialalle mä oon lähtenyt yli 10 vuotta sitten jo. Mä oon ravinnon ja liikunnan palasta tehnyt silloin, kun alussa töitä, niin eihän silloin unesta ja palautumisesta puhuttu.
niin kun, mä en oikeastaan muista, oliko juuri ollenkaan, mikä tuntuu nyt jälkeenpäin ajatulta ihan hassulta, että miten on voinut olla niin, koska uni on niin oleellinen osa sitten kuitenkin sitä sekä liikunnasta palautumista, että jos me ravitsemuksella yritetään terveyttä edistää, niin kyllähän se uni ja palautuminen siihenkin vahvasti kytkeytyy. Mutta näin oli silloin, ja tämä hyvinvointialan yrittäjyys ei mua itseänikään tosissaan unettomuudelta ja uniongelmilta suojellut, vaikka voisi ajatella, että kun elämäntavat on kunnossa, niin sillä päästään jo pitkälle. Ja tottahan tavallaan se onkin, että kyllähän se suojelee meitä monelta ja auttaa siinä palautumisessa, helpottaa sitä, mutta kyllä siihen vähän tarvitaan jotain muutakin kuin vain sitä. Eli mulla itsellä kävi kyllä niin, että ehkä se mun omakin käsitys sitä palautumisesta, kun oli niin vaillinainen, kun sitä tietoa ei ollut silloin saatavilla, niin mulle palautuminen oli 1 lepopäivä treeneistä viikossa, eli liikuin tosi aktiivisesti, liikuin paljon ja raskasta liikuntaa harrastin. Parhaimmillaan oli 2 treenit päivässä työn ohella. Mulla on iso perhe, mulla oli silloin 3 pientä lasta ja oma kotitalo ja sitä remontoitiin ja ura oli nousujohdossa ja kaikki tämä piti tehdä samaan aikaan. Ja jotenkin sitä tuli sellainen vauhtisokeus ehkä sitten siinä, että kaikki oli ihanaa, innostavaa, mähän elin mun unelmaelämää siinä. Mä en tajunnut sellaista, että siitäkin pitäisi niinku palautua, siitä kaikesta ihanasta tekemisestä. Ja tosissaan tingin ihan unesta vapaaehtoisesti, eli jos meinaa treenata 2 kertaa päivässä ja hoitaa ne kaikki arjen velvollisuudet ja päivätyö, niin eihän siinä jää nukkumiselle sit aikaa. Ja mä aloin heräämään aamulla 5 aikaan treenaamaan ja tekemään tämmöisiä kaikkia hassuja juttuja sitten, jotta niin kun sain elettyä sitä mun unelmaelämää ihan täysillä. Ja se on varmasti yksi syy sit siellä, mikä ajoi mua kohti sitä stoppia. Kun niitä jarruja ei itseltä löydy ja vapaaehtoisesti ei osaa himmata, niin kehohan tekee sen sun puolesta. Ja mulla sitten se oli unettomuus, joka tuli kuvioon mukaan, joka yritti sit parhaansa mukaan saada muijan lepäämään, kun ei se siihen niinku suostu muuten. Mutta eihän sekään niinku oikea alussa tahtonut mennä niinku sinne jakeluun. Että totta kai mä aloin uneen kiinnittää eri tavalla huomiota ja näin, mutta siitäkin tuli suoritus sit oikeastaan siitä tekemisestä. Että ei se ollut sellaista aitoa levon sallimista, vaan se oli yksi niin kuin to-do-listalla palautuminen, yksi juttu lisää sinne ja sitä jotenkin sit yritettiin muka suorittaa. Ja uniongelmat vaan paheni siinä koko ajan, unioireista tai unettomuusoireista tuli unihäiriö sitten lopulta. Mulla meni 5 vuotta siinä showssa sitten kaiken kaikkiaan ja siinä loppumetreillä mun oma lääkäri sitten sanoi, että kyllä sun vaan pitää hyväksyä niin tämä, että ei tälle niin mitään voi tehdä. Ja siinä vaiheessa ihan oikeasti ei sitä asiaa ollut edes kunnolla tutkittu missään vaiheessa. Laitettiin stressiin piikkiin hyvin pitkälti sitä ongelmaa. Ja toki siellä sitäkin syytä varmasti oli taustalla, mutta kyllä mä terveydenhuollosta sain hirveän huonosti sitä apua näihin haasteisiin. Ja mä jotenkin sisuunnuin ehkä sit siitä, että ei hitsi viekö, että ei tää voi mennä näin. Että mä oon nuori ihminen, mulla on elämä edessä ja mä oon kuin varjo itsestäni, mä en enää tunnistanut itseäni, se mun elämä oli kaventunut niin kuin kapea-alaiseksi, kaikki pyöri unen ympärillä. Ja no sit mä menin yksityiselle siitä sitten ja samaan aikaan päätin vielä, Suomessa käynnistettiin ensimmäinen Henri Tuomilehdon järjestämä yhteistyössä Trainer for Youn kanssa tekemä univalmentajakoulutus ja se osui mun silmilleen, että nyt minä vaikka itse kouluttaudun ja hoidan itseni kuntoon, jos tässä muu ei auta. Ja lähdin univalmentajakoulutukseen sitten siinä sieltä yksityiseltä uniklinikalta unettomuuden taustalta löytyi ihan elimellisiäkin syitä. Eli multa löytyi lievä uniapnea ja sitten tämmöinen periodiset raajaliikehäiriöt, eli levottomien jalkojen kaltainen oireyhtymä, joka vaan oireilee yöllä niin, että sitä ei tiedä. Levottomat jalathan myös niin kuin tuntuu päivällä, että tavallaan siihen on helpompi puuttua, kun sen huomaa silloin nukkumaan mennessä, kun taas näissä raajaliikehäiriöissä on se, että ne tapahtuu vaan yöunen aikana ja rikkoo sen unen rakenteen yhä uudelleen, mutta kun sä et voi tietää, mitä silloin yöllä oikein tapahtuu, niin se pitäisi melkein niin kuin, just tälle unipolugrafialla niin kuin mulle tehtiin, niin sitten todentaa, no se löytyi sitten sieltä. Sitten mulle diagnosoitiin herkkäunisuus, eli mun unen rakenne oli sitten niin kuin sellaista, että täytti sen herkkäunisuuden tai määritelmän. Sehän ei ole mikään tautiluokiteltu sairaus, vaan ominaisuus minussa, joka oli sitten aktivoitunut
pitkän stressin ja kuormituksen myötä. Ja joo, sellaiset syyt sieltä löytyi taustalta, mutta kyllähän mä koko ajan tiesin, että ei tämä ole se koko tarina. Mä kuvasin tuossa hyvin sitä mun elämää ja sitä mun tyyliä niin kuin elää sitä, niin kyllähän ne syyt sitten sen uniongelman ratkaisuun löytyi enemmän sieltä toiminnan puolelta. Eli mun unettomuus on toiminnallista unettomuutta kuitenkin niin kuin pääasiassa ollut. Ja sitä mä pääsin sitten ratkomaan. Osittain se univalmentajakoulutus auttoi siinä, mutta kyllähän meillä Suomessa niin kuin tutkittu tieto hyvin pitkälti painottuu kuitenkin myös siihen niin kuin elimellisten sairaudenhoito, että just uniapnea ja tämän tyyppiset. Ja se toiminnallinen puoli, vaikka siihenkin on hyviä työkaluja ja CPTI, mitä itsekin työkaluja käytän ja mitkä on kaikkien unihoitajien käytössä, niin ne on hyviä työkaluja, ne on perusta, mutta siinäkin tulee oma rajansa vasta. Piti mennä ehkä pikkasen vielä syvemmälle kuin mitä näissä työkaluissa niin kuin oli antaa, mutta se matka alkoi niin kuin siitä. Ja vähitellen, kun ne uniongelmat alkoi helpottaa sitten, niin ne tapahtui tosi hienovaraisesti, että siinä meni puoli vuotta, ehkä jopa vuosi voisi sanoa kokonaisuudessaan, mutta kyllä se nopein helpotus tuli ehkä niin kuin muutamassa kuukaudessa, kun sitten pystyi jotenkin. Se taikasana oli siinä, että rentoutuu sen unen äärelle ja päästään vähän irti siitä suorittamisesta, mitä tuossa äsken mainitsinkin. Mutta siis tämmöinen pitkä tarina tässä näin, mutta tämä oli se polku, miten sitten siihen univalmentajakoulutukseen ihan täysin, ei mitään suunnitelmaa, ei mitään tietoista, vaan pelkästään niin kuin menin vähän jotenkin sitä polkua, että nyt mun vaan tarvii tarttua ihan mihin tahansa. Ja sitten se tuli vaan oikeaan aikaan. Ja musta tuntuu, että mun elämässä aika moni asia on tapahtunut vähän tällä samalla tavalla, että en mä ole niin hirveän pitkälle miettinyt. Enkä mä silloin todellakaan, että musta tulee univalmentaja. Mähän lähdin auttamaan itseäni. Ja sitten mä tajusin, kun ne omat uniongelmat alkoi niin helpottaa, että ai vitsi viekö, että mähän voisin tällä samalla tavalla auttaa aika monta muutakin ihmistä ehkä. Ja se lähti sitten sitä vähän niin omalla painollaan. Myöhemmin tuli palautumisohjaaja koulutus, mikä vei mut vielä syvemmälle niin semmoiseen kehollisen ehkä tavan kautta vielä enemmän, että saatiin mielentyökalujen rinnalle kehollisia työkaluja siihen palautumiseen, mitkä on minusta hirveän tärkeitä siinä unettomuuden hoidossa, kun unettomuushan on kehollinen oire. Ei me voida hoitaa sitä pelkästään niin kuin mielen kautta, ainakaan niissä tapauksissa, ketkä mullekin asiakkaaksi tulee, niin kyllä he vaatii ehdottomasti myös sen kehollisen. Niin sillä polulla edelleen olla ja nyt mulla on sensomotorisen valmentajan opinnot meneillään, eli hermostoon vielä sit syvemmälle sukelletaan tällä hetkellä. Tällaisilla lähtökohdilla istun nyt tässä ja teen sitten työtäni. Mahtavaa. Toi on just varmaan niin kuin aika tommonen tyypillinen tavallaan, että haetaan siihen omaan ongelmaan sitä niin kuin apua ja sitten mitä itsekin paljon teen, niin sitten just tavallaan tartutaan niihin tiettyihin koulutuksiin, mitkä osuu eteen ja sitten se sieltä niinku sieltä se sitten jotenkin vaan lähtee ja saa sitten jotain toivoa varmaankin niihin tiettyihin ongelmiin ja ihana kuulla, että säkin oot sitten saanut siellä niinku sitä apua sitten kuitenkin siinä, että mitä nyt tuosta just puhuit siitä tavallaan siitä palautumisen suorittamisestakin, niin kuin, että sitten jos itse mietin myös itseäni ja omia uniongelmiani tässä nyt viimeisen vuoden aikana vaikka, niin kyllä se on ollut jo nimenomaan sitä niin kuin palautumisen tavallaan suorittamista ja sellaista unen kontrollointia myöskin, että pitää olla 10 nukkumassa ja 6 ylös tai niin kuin jotenkin, että se on sellaista tavallaan, ainakin itsellä se on niin kuin rakentunut sitten uupumusten myötä myöskin se sellainen, että on tavallaan pari uupumusta takana, niin ensimmäisestä uupumuksesta mä ehkä rakensin itselleni tämmöiset jotkut suojamallit sinne, että se uni nousi siellä itselle vaikka tosi tärkeäksi. Ja sitten niin kun, siitä on pidetty kovaa kiinni siitä niin kun, mallista. Ja sitten just kun sitä nyt vaikka tässä viimeisen vuoden aikana sitten on puoliso ja koira ja sun muut on niin kun häirinnyt sitä minun untani vaikka, niin sitten se on ollut tosi kova pala tavallaan jotenkin, tai on niin kuin huomannut sen, että kuinka sitä sitten onkin kontrolloinut sitä unta, tai silleen, että mä tarvin sen jonkun 12 tuntia unta, jotta mä jaksan suoriutua mun niin kuin työpäivästä, mikä sitten taas niin kuin itsellä ehkä on sitten ollut just
myöskin semmoista, että siellä on myös vanhoja uskomuksia siihen, että tarvii vaikka X tuntia unta, jotta selviää 8 tunnin fyysisestä työpäivästä tai mitä ikinä, että niin kun, sinne liittyy niin paljon niin kun sellaista kaikkea tuohon uskomuksiin ja sitä kontrollia ja suorittamista ja Ja unen ympärille tulee aika nopeasti sellaisia sääntöjä, mitä sä kuvailit tuossa hyvin, just tietystä nukkumaan menoajasta. Tietenkin siellä on taustalla niin kuin hyvä tarkoitus, niin kuin aina sillä kontrollilla. Sehän on tarkoitus tuoda turvaa meille tietyllä tavalla, mutta silloin kun se kontrollin menettäminen aiheuttaa ahdistusta ja ärsyyntymistä ja koko niin kuin paletti leviää heti, jos mä en saakaan tai se ei mene niin kuin mä oon ajatellut, niin silloinhan se ei ole enää niin kuin jokainen ymmärtää, niin se ei palvele tarkoitusta eikä enää ole niin tervettä eikä hyvinvointia edistävää, vaan päinvastoin aiheuttaa enemmän sitten ehkä sitä ahdistusta. Ja ainakin mulla se oli just niin, että enemmän sitten, kun sitä haittaa ehkä oli siitä. Ja kyllä mä edelleenkin pyrin unen ympärillä, siis tämähän on hyvin sitkeässä myöskin, että vaikka mä en unettomuudesta kärsinyt enää vuosiin, niin on todella helppo niin kuin huomata itsessään edelleen niitä kaikuja sieltä. Eli kyllähän mäkin niin kuin, vaikka unestani pidän huolta ja vaikka tämmöinen säännöllinen unirytmi on kaiken A ja O, koen niin kyllä mä välillä rikon sitä unirytmiä vaikka vähän niin kuin tarkoituksenmukaisesti. Moni muukin professori ja varsinkin tuolta maailmalta, kun kuuntelee unen ja palautumisen ja ihmisen fysiologian kanssa niin kuin työskenteleviä ihmisiä, ketkä on ihan siitä tuoreimmassa tutkimustiedossa kiinni ja puhutaan vaikka lisäravinteista, mistä niin kuin unilääkkeestäkin tulee helposti semmoinen henkinen kävelykeppi ihmiselle. Ja sitten kun mä unohdan ottaakin ne magnesiumit tai se melatoniini, niin uni ei tulekaan. Ja fysiologisesti niin ihan oikeasti se on niin pieni se merkitys sillä lisäravinteella, mutta kun se on se psykologinen, just tämmöinen placebo-vaikutus tai se henkinen kävelykeppi, niin kuin mä kutsun sitä, että se on tämmöinen turvaobjekti, vaikka se, sanotaan vaikka se magnesium nyt esimerkkinä, heitän tässä, niin kyllä mä sieltäkin on kuullut tämmöisen niin kuin ihan käytännön vinkin, että säännönmukaisesti jätä ne ottamatta. Ja osoita itsellesi, että kyllä sun uni, tai jotenkin mä itse ajattelen, että mä haluan sen luottamuksen siihen luonnolliseen uneen säilyttää. Ja siihen, että uni palaa aina. Ja mä en tarvi siihen kikkakolmosia enkä mitään, koska nukkuminen on automaattinen toiminto meissä. Kyllä mun keho tietää, mitä sen pitää tehdä öisin, jos mä en itse vaan tuu esteeksi siinä. Ja tämähän nyt on just se ratkaiseva kysymys ja ehkä se helpolta kuulostaa, mutta vaikeaa käytännössä välillä, mutta että kyllä mä välillä niin teen sitä, että sosiaaliset menot ja muuten mä alan pelkäämään sitä, että okei mä menenkin välillä nukkuun 12 aikaan tai jotain. Ei mun elämä kaadu siihen. Mä nukun yhtenä yönä vähemmän. Okei, seuraavana yönä sitten se palaa takaisin ja näin. Ja todistan itselleni niin kuin sen, että tavallaan mä kerään niitä pelkoja ja uskomuksia vastaan todistusaineistoa siitä, että ei mun tarvitse kontrolloida. Kyllä tämä toimii ilman mun kontrollia, että mä vaan voin luottaa ja se riittää. Ei mun tarvi olla ohjaksissa niin tiukasti koko ajan. Että semmoista työtä saa tehdä itsensä kanssa vähän edelleen. Ja ihmismieli on tämmöinen mielenkiintoinen, mutta välillä vähän monimutkainen ja outo, niin samaistun sun kokemukseen kyllä tosi hyvin ja mä uskon, että moni muukin varmasti. Joo, ja toi on just niin kuin, jos nyt omaa kokemusta peilaa, että se on vähän just surullista tavallaan, että niitä lääkkeitä sieltä, tietenkin ne auttaa sen jonkun pahimman ohi tai yli tai muuta, mutta sitten just toi, mitä sanoit siitä just, että kun sä jäät niihin niin helposti koukkuun, oli se sitten mikä hemmetin melatoniini tai mikä pilleri tahansa, niin sä niinku tavallaan siihen tulee se kytkös ja semmoinen rutiini, että sun pitää nyt se ottaa. Ja sitten se yhdistyy siihen, että jos mä en sitä ota, niin sit mä en nuku. ja Niin. niinku, että se on kyllä tosi niinku hurjaa, tai just mitä itsekin on sitten tehnyt sitä niinku työtä nimenomaan sen oman pääkopan kanssa ja sen suhtautumisen kanssa ja sen niinku just, että mitä sanoit on, että ei tarvitse kontrolloida, ei tarvitse pelätä sitä, että niinku, totta kai se pelko varmasti jostain tulee, että mä en nyt selviä tästä mun työpäivästä, jos mä nukun huonosti. Ja onhan se myöskin ainakin omalla kohdalla niin kuin todistettu, että jos sä pitkään nukut huonosti, niin totta kai sulla niin kuin päässä sumenee, sä et ajattele selkeästi, sä oot vaan kiukkunen ja vihanen ja raivoot kaikille tuolla meneen, että niin kuin, totta kai se vaikuttaa
ja sä et pysty, tai ainakaan minä en ole pystynyt niin kuin sitten tietenkään täydellä fokuksella tekemään niitä asioita, mitä olisin halunnut tehdä, mutta sitten siitä se kierre niin kuin myös sit lähtee, että sä rupeat pyörittää sitä kelaa, että mä en pysty tekemään ja Mutta ehkä tuossa, mitä sä sanot, niin mä saan kiinni ehkä semmoisesta ajatuksesta, ei pysty tekemään täydellä teholla. mm, Miksi meidän tarvitsisi kyetä tekemään täydellä teholla koskaan, tai siis jatkuvasti jotakin. Että jos me ajatellaan vaikka unta ja nyt ihan naisten unta, mikä on myös syklisesti meillä kuukautiskiertoon sidonnainen asia. Otetaan vaikka tämmöisenä niin kuin esimerkkinä se. Unihan muuttuu, sen tarve muuttuu niin kuin päiväkohtaisesti, viikkokohtaisesti, se ei ole aina samanlaista koko ajan. Niin miksi meidän pitäisi pystyä suoriutumaan tasaisesti koko ajan? Että tässä on ehkä varmaan se semmoinen ydinjuttu sieltä taustasyistä se, että meidän vaatimukset itseämme kohtaan on niin hirveän kovat sen suoriutumisen osalta, mikä on tietenkin tosi inhimillistä ja ymmärrettävä, koska me yhteiskuntahan rakentuu sille ja sun arvo ihmisenä voi olla jo ihan kiinni siitä sun kyvystä suoriutua ja suorittaa asioita, niin kyllähän se on vaikeasta oravan pyörästä sit irrottaa itsensä ja lähteä ajattelemaan toisin, mutta kyllä niin kuin unettomuudesta toipumisen yksi niin keskeisempiä juttuja, ihan jokaisella varmaan, en tiedä yhtään asiakasta, kenen kanssa ei olisi tarvinnut niin kuin itsemyötätuntoa ja lempeyttä harjoitella, semmoista armollisuutta ja no totta kai, että luota, että mä selviään. Ei se välttämättä kivaa ole eikä kivalta tunnu, ei sitä tarvitse niin kuin sitä kieltää, etteikö väsymys, sehän on epämiellyttävä tunne, mutta aina sitä päästä on selvitty. Ihan aina niistä huonoistakin, että ajatus, että en mä selviä, niin sinällään senkin voisi vähän kyseenalaistaa. Kyllä sitä selviää, ei ehkä sillä tavalla kuin ne omat vaatimukset olisi, mutta tässä nyt mennäänkin sit siihen, että pystyykö sitä rimaa laskemaan niinä päivinä, kun on se väsymys sitten, koska eihän kukaan meistä, ei se hyvin nukkuva ihminenkään, niin nuku aina tasaisesti hyvin. Yli puolet suomalaisista tällä hetkellä kuvailee, kun ne käy vaikka lääkärin vastaanotolla jonkinnäköisiä unettomuusoireita. Se koskettaa siis yli puolet suomalaisista. Tavallaan se on ihan normaali osa elämää, se on ajoittainen unettomuus. Ei tietenkään unihäiriöt eikä pitkittyneet uniongelmat, mutta ajoittainen unettomuus kuuluu ihan normaaliin niin kuin osaksi normaalia elämää. Että jos siinä kohdassa vaan, kun tulee niitä huonoja öitä, pystyisi niin kuin jotenkin säilyttämään sen oman rauhallisuuden ja sen luottamuksen, että se uni palaa kyllä, niin suurelle osalle niitä ongelmia ei muodostu sen unen kanssa. Mutta sitten meille, keillä on se taipumus siihen kontrolliin ja kellä ehkä se huoli ajatte, se pelko aktivoituu siellä, varsinkin jos siellä on sitä kokemuspohjaa, niin sitten meillähän ne ongelmat alkaa kasaantumaan. Ja tämä näkyy muun muassa niin, että kun mä siis työskentelen tämän toiminnallisen unettomuuden kanssa, niin viimeisen reilun 10 vuoden aikana Kelan statistiikan mukaan psykiatriset unihäiriöt on nelinkertaistunut ja pääosin naisilla. Siis kertoo nimenomaan sitä, että se yhdistyy siihen niin kuin mielen hyvinvointiin ja mielen toimintaan ja siihen. Eli tästä on poissuljettu kaikki uniapneat ja tämmöiset niin kuin muut, mikä on iso rooli niilläkin on tällä hetkellä niissä unettomuustilastoissa, mutta pelkästään siis psykiatriset unettomuushäiriöt nelinkertaistunut. Ja tämä on vaan Kelan lukuja, eli niistä, mitä on terveydenhuollossa kirjattu, kuinka paljon tuolla on ihmisiä, ketkä ei hakeudu edes välttämättä sen uniongelman takia niin kuin sit hoitoon. Eli luku on varmasti vielä isompi. Se kertoo sitä ongelman syvyydestä ja laadusta niin kuin ja jotakin. Et se on tosi paljon yleistynyt, se on iso ongelma meidän yhteiskunnassa ja on todellakin sit syytä pohtia, että minkä takia tähän suuntaan ollaan menossa. Unettomuuden hoitoon on kuitenkin nämä tällä hetkellä tutkitut työkalut, mitä vaikka unihoitajat käyttää, ne on ollut käytössä 70-luvulta saakka. Ja trendi on nyt kuitenkin tämä sen unettomuuden suhteen. Eli jotakinhan nyt puuttuu, joku niin kuin tässä yhtälössä nyt ei niin kuin natsaa, että meillä on tutkittuja toimivia työkaluja, mutta käytännössä niin kuin luvut vaan nousee. Niin sitten miettiä, että mikä siellä ehkä se juttu just niin kuin on ja miten me voitaisiin jo varhaisemmassa vaiheessa auttaa ihmisiä ennen kuin ne on ihan solmussa sen oman unensa kanssa. Niin se on kyllä hyvä kysymys ja sitten se unilääke tuntuu tällä hetkellä olevan se vastaus, koska niitä ei ole niitä työkaluja siellä terveydenhuollossa. Ja ikävä kyllä nekin unilääkärit, jotka on ihan tosi
tunnustettuja alalla ja tekee hyvää arvokasta työtä, niin ei niillä välttämättä tähän psykiatriseen puoleen, niin se on se lääke tosi usein, koska loppuu niin kuin itseltä työkalut ja keinot. Ja sitten se jää vähän asiakkaan ainoaksi sellaiseksi. Ehkä jopa aika moni kuvaa, että se on toimimatonkin, koska ei ne unilääkkeetkään edes auta, kuin yleensä hetken. Ja sitten taas, niin kuin, ja sitten vaihdetaan lääkettä ja näin, että se on kyllä ikävää. Ja vaikka ihan käypä hoitosuosituksessa on niin kuin kirjattu, että se ei saisi koskaan olla ensisijainen hoitokeino unettomuudessa. Niin. Ja vain tämmöisiin niin kuin akuutteihin tilanteisiin käytettäisiin, niin ikävä kyllä sitten kyllä. Käytäntö on jo ihan jotain muuta. Joo, toi on niin, tai tavallaan, että miten itsekin on vaikka, tai niin kuin tuosta nyt jos nostan esille tämän yhteiskunnan, mitä tuossa nostit, just tavallaan se, että varmasti niin kuin naiset erityisesti täällä nykyään olemme niitä, ja meitä tavallaan myös pusketaan sinne, niin kuin, että suoritetaan ja voidaan rakentaa bisnestä ja miljoonaa eri sivutuotetta ja sivutuloa ja vaikka mitä, että tavallaan me niin kuin pystytään vaikka mihin, ja se on niin kuin hienoa, mutta jotenkin tuosta ehkä tuli tämmöinen vaan just mieleen, kun sanoit, että ne tavallaan ne käyrät vaan siellä nousee, että missä se syy on. Ja erityisesti niin kuin vielä naisilla, niin jotenkin just se sellainen, niin kuin, mistä nyt puhuttiin siitä kontrollista ja täydellisyyden tavoittelusta ja sellaisesta vaativuudesta itseä kohtaan ja siihen, että tavallaan meidän arvo on, me mitataan sitä arvoa siellä, niin kuin, että kun me suoritetaan ja menestytään, tai mikä nyt kenellekin on sitten se niin kuin menestyksen niin kuin mittari tai merkkipaalu tai mikä ikinä, mutta että niin kuin voisin ajatella, että itsekin kun paljon just sitten hermoston kanssa työskentelen ja opiskelen sieltä myös paljon ja niin kuin tavallaan ihan vaan sekin, että me ei olla ehkä siellä meidän lapsuudessa saatu sitä niin kuin sellaista ehdotonta rakkautta esimerkiksi, vaan se on aina pohjautunut niin kuin johonkin niin kuin suorituksiin tai siihen, että sä oot tehnyt jotain ja sä oot saanut hyväksyntää, arvostusta, sut on huomattu ja sieltä jostain se on niin kuin lähtenyt jo rakentumaan tämä meidän suorittajameininki, että sitten niin kuin tavallaan se vaan on siellä, sekin on suojakeino, mutta sitten miten ne kaikki ehkä niinku linkittyy just myös tuohon niinku uneen sitten, että niinku, koska me ollaan niin vaativia ja sinä ja minäkin olemme hyvin samankaltaisia niinku selvästi, että siellä on sitä samaa niinku sellaista kontrollifriikkeyttä ja kaikkea muuta siellä niinku pitää hallita kaikkea ja niinku pitää ne narut omissa Niin. käsissä, niin Nehän on tavallaan, mä jotenkin ajattelen, että kun meillä on hirveä tulee negatiivinen kaiku niin kuin sanoista stressi, just kontrolli ja ehkä tämmöinen niin kuin, mä koen itse, että mä olen hyvin vastuuntuntoinen ihminen myöskin. Tämä nyt varmaan just näitä kuvaamisia lapsuuden asioita myöskin, että mihinkä rooliin on kasvatettu. Esimerkiksi voi juontaa juurensa jo sieltä saakka, mutta että nehän on kaikki myös hyviä ominaisuuksia ja niissä on paljon niin kuin potentiaalia. Että unettomuuden altistavia persoonallisuuden piirteitähän on huolehtivaisuus, tunnollisuus, sitten ehkä just tämmöinen vaativuus. Puhutaan, että voi olla vähän sellaista. No tavallaan vaativuuden ja neuroottisuuden piirteistä puhutaan. Tämä neuroottisuus on kauhea sana mun mielestä, mutta sillä tarkoitetaan vain sitä, että on ehkä vähän taipuvainen huolehtimaan, murehtimaan asioista. Ja näähän on kaikki niin kuin itse asiassa myös hyviä niin kuin ominaisuuksia ja monessa työssä välttämättömiä. Ainakin itse koin omassa ammatissani, että täytyykin olla tiettyjä näitä juttuja siellä. Mutta sitten kun ne kääntyy niin sen negatiivisen puolelle, niin sieltä löytyy se kytkös just uniongelmiin ihan tutkitusti, ja naisilla nämä on niin yleisempiä. Eli naissukupuoli itsessään on unettomuudelle altistava tekijä, nämä persoonallisuuden piirteet on ne geneettiset tekijät siellä, niistä vaikka puhuit oma herkkäunisuus. Meidät on geneettisesti, melkein ne puolet ihmiset väestöstä jakaantuu niihin, joilla on geneettisesti vahvempi uni ja sitten taas herkempi uni. Eli mitkä kortit on sattunut saamaan, niin minä ainakin saan näistä heti 3 ekasta raksin ruutuun. Sitten aamu- tai iltavirkkuus on altistava tekijä. Iltavirkkuus
enemmänkin, mutta jos on vahvasti aamuvirkku, niin se on myös unettomuudelle altistava tekijä. Mutta sitten se meidän toimintaympäristö, työstressi on, että työikäisillähän on kaikista eniten, että kyllä tavallaan ympäristöstäkin tulee paljon. Ja sitten jos siellä on mitä tahansa kippua, kroonista sairautta, niin yleensä yhdistyy uniongelmiin sitten kyllä herkästi niin kuin näin. Mutta että tavallaan jos me lähdetään niistä asetelmista, että itsessään tunnistaa niin tämmöistä, niin eihän se mikään tuomio ole. Et en halua, että kukaan ajattele, että nämä on niin negatiivisia juttuja pelkästään. Tai niin ehkä mäkin omaa herkkäunisuuttani alussa niin ajattelin, että kun sä puhuit tuossa arvoista, että ehkä se ei sopinut mun maailman kuvaan, tämmöinen herkkyys. Mä en tiedä, kuinka tietoisesti mä oon ajatellut näin, mutta mähän on aina halunnut olla semmoinen just eteenpäin menevä ja itsenäinen ja vahva ja pärjäävä ja aikaansaava. Ja se on ollut myös se arvomaailma, joka minun on ehkä istutettu jollain tavalla. Niin kyllähän se on pitänyt päivittää, että mitä oikeasti tarkoittaa just toi menestys, niin kuin sanoit. Mitä se ihan oikeasti mulle tarkoittaa? Mulle tällä hetkellä menestys tarkoittaa sitä, että mä voin tehdä näitä kaikkia ihania asioita, mitä mä rakastan mun elämässä. Ja jos mä palaudun siitä hyvin, nukun hyvin, niin silloin mä katon, että nyt mä oon onnistunut jossakin. Mutta sitten kun mun uni alkaa kärsiä, ei sillä millään muulla enää mitään väliä. Ei se tuota mulle semmoista mielihyvää, tai se olisi niin kuin arvokasta, että mä uhraisin uneeni vaikka sille. Mutta jos mä saan sen paletin toimimaan, se tuottaa mulle mielihyvää ja että nyt mä oon balanssissa tämän kaiken kanssa, niin se on mulle menestyksen mittari esimerkiksi. Että on täytynyt pikkasen niin kuin käydä näitä keskusteluja kyllä itsensä kanssa ihan sieltä arvoista niin kuin lähtien, että mitä mä oikeasti arvostan. Suomalaiset iso osa sanoo, että he arvostaa terveyttä. Että se on niin kuin arvoissa mukana, mutta käytännössä niin esimerkiksi unensa eteen niin noin 20% ihmisistä tekee oikeasti asioita päivittäin. Mutta kaikki kyllä haluaisi nukkua hyvin, jos kysytään lähtökohtaisesti, että haluaisitko herätä aamulla virkeänä ja energia riittää pitkin päivää, niin kaikki haluaa sen. Mutta vaan 20% tekee juttuja sitten sen eteen, niin onhan siellä pieni ristiriita. Mä sanoinkin jo se, että uni on 80% hyödyntämätön voimavara, koska niin se on joka yö niin kuin meille mahdollisuus, mutta sitten me vähän huonosti niin kuin hyödynnetään sitä. Mutta joo, lähtee ihan sieltä niin kuin hermoston tasolta, niin kuin sanoit, että ei se vaan, totta kai arvotyöskentely on sitä mielen ja pitää ottaa prioriteetit kuntoon ja unta pitää arvostaa. Ja ikävä kyllä ihminen on vähän sellainen niin kuin minä hyvänä esimerkkinä, että mun piti ensin menettää se uni ennen kuin mä opin arvostamaan sitä. Mutta nyt en tinkisi mistään, niin kuin mikään työ, mikään juttu ei niin kuin ole niin tärkeää, että mä olisin valmis uhraamaan sitä enää. Ja sitten tuntuuhan kaikki paljon kivemmalta hyvin nukutun, että tehdä niitä asioita siis, niistähän nauttii paljon enemmän niin kuin hyvin palautuneena ja nukkuneena. Niin siinä se kombinaatiokin niin kuin hyvä ja palkitseva, mutta sitä hermostosta, mistä puhuit, että ei pelkästään tämä psykologia ja mielen kanssa työskentelyä, vaan kyllähän meidän pitäisi keho tosissaan saada myös mukaan siihen, että mä sanoisin, että 90% tämmöisen niin kuin pitkittyneen uniongelman taustalla, niin siellä on kehollinen ylivireystila. Ja siinähän nukkuminen ei onnistu yksinkertaisesti, ainakaan levollinen uni. Et voithan sä nukkua sitten 12 tuntia, vaikka mitä tuossa sanoit, mutta ei se laatu varmaan, tai ehkä nukkuukin niin pitkään, koska se laatu on niin heikkoa. Että harvoinpa sitä kyllä ihminen yli 10 tuntia niin tarvii unta, tai se jopa yleensä kieli sitä uniongelmasta, jos tarvitsee nukkua pidempään. Mutta tarvii tehdä siis sen kehon kanssakin töitä, saada se hermosto ja se turva sinne kehoon. Ja se on voinut tosissaan saada se turva kolhuja jo siellä lapsuudessa, nuoruudessa, mutta kyllä se edelleen aikuisena on mahdollista rakentaa sieltä uudelleen. Mutta kyllä se vaatii sitä mielen rauhoittamista, mutta myös niitä semmoisia kehollisia lähestymistapoja, millä me saadaan sitä rauhaa tuotua myös sinne mukaan. Niin kuin sieltä tai puhutaan, että tullaan alhaalta ylöspäin, lähestytään sitä ongelmaa. Että ei ylhäältä alaspäin, eli mielen kautta, vaan sitten kehon kautta. Niin, ja tuli mieleen tuossa juurikin nämä meidän digitaaliset työvälineet ja puhelimet ja läppärit ja sun muut, että niin kun, en tiedä sitten, että miten ne sitten, niin kun ainakin omasta kokemuksesta, niin nehän vaikuttaa todella paljon sinne, niin kun, että sitä kännykkää selataan vaikka siellä ilta 10 vielä siellä sängyssä, selataan TikTokia, mitä ikinä,
Mutta just, että siitä luojan kiitos itse opin jo silloin useampi vuosi sitten tavallaan pois, että se ilta pitää niin kuin lähteä myös sitä, no en tiedä onko tämäkin nyt sitten, katsotaan mikä on univalmentajan näkökulma, mutta se, että sitä unta ja palautumista tavallaan niin kuin lähtee rakentamaan jo sieltä niin kuin hyvissä ajoin tavallaan sieltä illalla, eikä sitten vasta niin kuin 10 illalla, vaan että mä ainakin itse lähden sitä sitten niin kuin rakentaa jo hyvissä ajoin ja pyrin laittaa sen puhelimen pois ja mulla on yin jooga esimerkiksi tosi lähellä sydäntä, niin sitten on niin kuin sitä kautta vuosien mittaan sit pystynyt tavallaan rauhoittaa sitä niin kuin unta ja saamaan niin kuin unesta sit paremmin kiinni, kun otti esimerkiksi sen pienen joogaharjoituksen tai jonkun sit sinne iltaan. Joo, ehdottomasti. Että kyllähän semmoinen tietty siirtymä siinä niin kuin on ihan jokaiselle, oli ne unenlahjat minkälaiset tahansa. Että jos miettii niitä vuosia, kun on itse pahtanut täysillä menemään, että mähän kaaduin niin kuin suorilta jaloilta sinne sänkyyn illalla, niin ei se nyt ole ihmekään, että jos ei aamulla ihan hirveän levännyt olla. Kyllähän se uni voi tulla, ja mullahan on aina ollut niin kuin vahvuus, vähän nukahdan nopeata. Ja sitten, no on niitäkin iltoja ja öitä ollut, kun en ole nukkunut niin kuin yön aikana juuri ollenkaan ja valvottu aamu pikkutunneilla asti, mutta pääasiallisesti mun unettomuusoire oli virkistämätön uni. Eli mä saatoin nukkua vaikka sen 9 tuntiakin, mutta aamulla oli olo, kun en olisi nukkunut niin kuin pätkääkään. Ja se vasta haastava olikin, kun että mitä siellä yöllä tapahtuu. Mä olin ihan hämilläni siitä hommasta. Eli silloinhan mitkään unirytmin säilyttämiset ja muut ei auta, koska se ei ollut se unen määrä se ongelma, vaan se laatu. Ja just tämä rauhoittumisaika illalla on yksi oleellinen tekijä siitä, varsinkin sen tyyppisellä ihmisellä, kellä se kognitiivinen, niin kuin ne kierrokset jatkuu. Toki se voi olla kehon tasollakin. Aika moni tunnistaa sen levottomuuden, mikä siellä on, että auttaahan se yin-jooga tai mikä se oma lempirutiini ikinä onkaan, niin myös siihen kehon rauhoittamiseen, mutta se mieli täytyy, koska uni tapahtuu aivoissa. Niin kyllähän meidän täytyy saada täälläkin ne kierrokset alas. Ja joku TikTok ja sen tuottama dopamiini, kun unihan on myös niin kuin hormonaalista hommaa ja se on välittäjäaine hommaa, aivojen välittäjäaine, niin dopamiinia ei kyllä tarvita siellä silloin, kun ollaan nukkumaan menossa. Että se noista älylaitteista, sinivalosta ollaan monta eri mieltä. On tullut tutkimustietoa jopa siitä, että se ei ole niin merkittävä siinä unessa. Tässä on varmasti yksilöllistä herkkyyttä tosi paljon mukana. Ja kyllähän näyttöjen himmentäminen ja valojen himmentäminen illalla on oleellinen osa melatonin tuotannon käynnistämistä ja se kuuluu siihen iltarutiiniin ihan jokaiselle. Mutta mulla ainakin itselle, kun mulla on sellainen vilkas ajatusten juoksu, niin mä ajattelen itselle, että mulle voi olla jopa parempi uppoutua johonkin sarjaan, joka vie mun ajatukset jonnekin muualle. Ja silloin joku sarjan katsominen tabletilta tai kännykän näytöltä, niin nukkuminen ei mun unen kannalta ole niinkään, että ehkä on enemmän väliä, mitä sillä laitteella siis tekee, kuin se, että välttelee vaikka näyttöjä viimeiseen asti. On aika niin kuin ehkä sellainen monelle toimiva juttu, mutta siis ei mitään, mikä aktivoi meitä, ei mitään, mikä vaatii sisäistämistä, eli ei töitä, ei opiskeluja, ei niitä sosiaalisen median juttuja, koska siellä on taas tänne tunnepuolelle ja dopamiiniin kytkeytyvät niin kuin toiminnot aktivoituu, eli nehän nyt on niin kuin no-no, mutta joku haluaa pitää sen kännykän makuuhuoneen ulkopuolella, en usko, että kukaan sitä kärsii, ja fyysinen kirjan lukeminen voi todellakin olla se parempi vaihtoehto, mutta mulla tässä vaikka äänikirja on se juttu. Ja mä laitan napit korville 10 minuutin ajastuksia ja mä oon aina nukahtanut ennen kuin pääsen sen 10 minuuttia loppuun. Mulla on puhelin lentotilassa, mitkään viestit, mitkään ilmoitukset ei tule häiritsemään sinne. Niin se on taas mulle semmoinen riittävä, niin kuin, että mun ei tarvitse kännykkää sit viedä ihan kokonaan pois rajaan, vaan käyttää, sanoisinko niin kuin laitteista tietoisempaa älylaitteiden käyttöä. Ne on tullut jäädäkseen, ne on osa meidän arkea ja elämää, mutta pitää olla tietoisempi niin kuin niiden suhteen ja ehkä oppii itsessään huomaamaan ne vaikutukset myöskin. Että miten se vaikka joku illalla käyty WhatsApp-keskustelu aktivoi vaikka mua tai virittää, tai jos mä nyt katsonkin jotain jännittävää sarjaa, niin mitä mun kehossa tapahtuu ja edesauttaako ne asiat niin kuin unta. Et musta tuntuu, että moni on vähän ehkä tonkin, jos puhutaan nyt hermostosta ihan nyt arkielämässä, niin sehän vaan tarkoittaa, miten minun kehoni reagoi ärsykkeisiin, mitkä triggeröi, nostaa vireystilaa, mitkä taas rauhoittaa ja laskee vireystilaa. Niiden tunnistaminen ja löytäminen, se voi olla ihan mitä vaan. Se voi olla sulle se yin-jooga, mulle se on iltatee ja lämmin suihku ja se vaikka frendit. Että tavallaan sillä ei ole mitään väliä, mikä se on, kunhan se toimii sillä halutulla tavalla.
Mutta joka tapauksessa jokainen meistä tarvitsee sen rauhoittumisajan. Toiselle riittää puoli tuntia, tunti, joku tarvii puolitoista tuntia, että hyvin yksilöllinen juttu. Ja sitten haluan kyllä sen huomauttaa, että kyllähän se unen rakentaminen aloitetaan jo aamulla. Että jos koko päivän on paahtanut niin kuin pääpunaisena, niin aika epärealistista voi ajatella, että mä illalla niin kuin tunnissa paketoin sen päivän ja päästän kaikesta irti. Tai aika kovat saa olla mielentaidot. Ihanaa, jos jollain on, niin ne kokee, että kykenee siihen. Itse en kykene, vaan kyllä mä aina sanon, että kyllähän se lähdetään rakentamaan sit heräämishetkestä, se seuraavan yön uni. Jos me otetaan heti kännykkä käteen, heti stressipiikki siinä heti aamulla ensimmäisiä, niin kuin muuten tutkitusti on. Mä katsoin First Beat, jotain tutkimusdataa, tuhansia tunteja suomalaista dataa mitattu, niin suurimmat stressipiikit suomalaiset koki jo ennen töihin lähtöä kotona. Jos me lähdetään siinä hermoston tilassa niin kuin liikkeelle, aloitetaan se meidän päivä, niin kyllä se ennustaa varmaan pikkasen vähän jotain sitä, että mitä siellä tulee tapahtua myöhemminkin. Eli kyllä sillä aamulla myös on tosi niin kuin merkittävä rooli sitten siellä että voisiko siinäkin hermostolleen antaa pikkasen niin kuin semmoista pehmeyttä ehkä sinne ja liikkumavaraa aamuihin, niin ehkä semmoinen harkitsemisen arvoinen juttu. Joo, tosi tärkeää, niin kuin, joo, että niin kuin nosto toi aamukin tavallaan, että itselläkin se tulee niin automaatiolla, että se lähtee sieltä rauhasta käsin nykyään, luojan kiitos myös, mutta on ollut niitä vuosia, kun se lähtee sieltä, että hirveällä sykkeellä autoa skrapaa johonkin lumihankeen ja niin kuin, niin kuin, sitten kirosanat vaan lentelee ja niin kuin hirveä kiire ja niin kuin, siis sehän on niin kuin ihan siis järkyttävää, mutta niin kuin just, että sitten mikä vaikutus sillä on, kun sä vaikka istutkin niin kuin 5 minuuttia ihan hiljaa vaikka jossain penkillä tai joogamatolla tai missä hyvänsä, niin kahvikuppi kädessä tai vesilasi, ja sitten sä vaan niin kuin, et ota sitä kännykkää ensinnäkään siihen heti, vaan niin kuin, että sä lähdet ihan eri tyylillä niin kuin rauhasta käsin sen starttaa, ja vaikka muutama hengitys, ja niin kuin, Just näin. Ja toi hengityskin, niin kuin, että tavallaan se yhteys siihen kehoon, kun me katkaistaan se heti, kun me mennään tänne näin, kun me avataan se kännykkä, pahimmillaan ne uutiset, sähköpostit, ulkomaailman vaatimukset täyttää meidän niin kuin pään. Mihin jää se oman kehon kuuntelu, omien tarpeiden kuuntelu, mikä on siis niin oleellinen osa sitä turvaa ensinnäkin, mistä puhuttiin hermoston tasolla, mikä on sen unenkin perusta. Ilman turvaa ei voi olla levollista unta, koska jos ei ole turvallinen nukka, tämä on evoluution, meidän geneettisesti säätelemä asia. Jos on joku uhka ympärillä, ei me silloin priorisoida unta, vaan selviytymistä. Se on niin kuin ihmisen niin kuin hermoston tasolla ja primitiivisellä tasolla se A ja O, pysyä hengissä. Kaikki tähtää siihen. Jos meillä on uhka, vaikka se olisi vain korvien välissä, ei meidän keho tiedä sitä. Ja silloin unella ei ole mitään merkitystä niin kuin tässä kuviossa, kun pitäisi pysyä niin kuin hengissä, taistella tai paeta ja valmistautua kaikin keinoin siihen. Niin se, että meidän on tärkeää säilyttää se turva, rentous, rauhallisuus siellä hermoston tasolla, jos me halutaan palvella unta. Ja se tapahtuu vaan, että meillä on yhteys itseemme. Että ei anneta sen ulkomaailman ja niiden uhkakuvien ja vaatimusten tulla heti sinne meidän hermojärjestelmään niin kuin härkkimään, vaan ees toi 10 minuuttia, 5 minuuttia ja antaa itse käynnistyä. Ja sitten kun on valmis, on pitänyt huolta niistä se nesteenvajeen, niin kun vesilasi. Saa siellä olla sitä kahviakin. Ja ainakin itse, kun on kofeiinita nykyään, niin ei tarvitse tuntea huonoa omatuntoa, vaikka jos tyhjään mahaankin. Ja ravinto, perustarpeet. Mä oon huolehtinut itsestäni, nyt mä oon valmis vähän antaa muillekin tästä lähteen tonne noin. Tämmöinen niin kuin perusajatus musta hukassa niin kuin aika usein. Ja jokainen varmaan, jos on vielä niin kuin lapsia ja muuta, tunnistaa sen, että jos ei ole itselleen, tai jos itsellä kuppi tyhjä, on vaikea antaa kellekään muulle. Sitten on se hermokireellä ja tulee äkäiltyä ja muuta. Niin että olisiko niin kuin pikkasen kivempi, että jos mulla olisi, niin kuin, mun tarpeita on nyt tyydytetty, sitten mulla on vähän niin kuin antaa muillekin. Ja se voi olla paljon työkaverikin tai joka tahansa, että lähettäisiin niin kuin enemmän siitä omasta itsestä niin kuin käsin liikkeelle ja rakennettaisiin sitä yhteyttä, niin kyllä se on unen kannalta niin ihan yksi merkittävimpiä juttuja. Jep, ja tuli just mieleen tavallaan se, niin kuin, että jos sä oot nukkunut huonosti, minäkin nukuin viime yön ihan päin honkia ja siellä oli nimenomaan taas tätä omassa mielessä kehitettyä niin kuin paniikkia ja pelkoa siitä, että joku tulee häiritsemään nyt minun unta ja
ihan vaan esimerkiksi siitä, että kumppani ei tule vaikka samaan aikaan nukkumaan, vaan hän tulee niin kuin myöhemmin sinne ja sitten siitä lähtee semmoiset, että nyt kun hän ei tule, niin minä herään ihan varmasti ja kyllä sydän hakkas taas moneen kertaan ja niin kuin oli ihan semmoisessa, että joo ei tästä unesta nyt tule niin kuin mitään. Ja kun puhuit siitä paniikkitilasta tai siitä, että sitä turvaa ei siellä ole, niin ei ollut, mutta sitten tavallaan tuossa ehkä tietenkin, kun siellä on takana niitä niin kuin huonoja öitä, niin se sun aamun ajatuskin on tietenkin jo sellainen, että ei saakeli, ensi yökin menee huonosti ja niin kun tästä ei voi tulla mitään hyvää ja mihin se mieli niin kun ehkä kääntyy siinä sitten niiden huonojen unien jälkeen ja silloinhan se on varmasti tosi vaikea niin kun myös vaan istahtaa ehkä siihen matolle aamulla ja aloittaa se sieltä rauhasta käsin se päivä, kun sä tavallaan jo murehdit sitä seuraavaa yötä siellä. Niin mä ymmärrän tuon täysin ja sehän kuuluu ihan tähän unettomuuden noidankehään ja se on niin kuin ihan tavallaan tavallinen ilmiö, mistä sinällään niin kuin on inhimillistä ja sen voisi niin kuin jotenkin yrittää hyväksyä, että näin käy, koska meidän mielihän on rakennettu skannaamaan uhkia ja vaaroja ja mielihän toteuttaa vaan sen tehtäväänsä nyt tässä tilanteessa. Mutta onneksi sulla on myös joku valta siihen asiaan. Eli mä itse tunnistan tämän aamun, kun sä lähdet analysoimaan menneen yön ja just kaikki toi niin kuin todella tuttua, miten se mieli toimii, niin mä olen kehittänyt itselleni tämmöisen niin kuin tietoisen heräämisen menetelmän tai taktiikan, missä kun mä availen niitä silmiä, mä annan tuon kaiken tulla, koska tunteiden välttelyhän ei johda mihinkään hyvään. Me kaikki varmaan ehkä ollaan kuultu tässä tai tiedostetaankin se hyvin konkreettisesti, mitä se aiheuttaa meissä, jos me vältellään tunteita. Ja mä annan niiden tulla. Mä voin huomata kaiken, mitä mun kehossa ja mitä mun mielessä tapahtuu ja hyväksyä sen. Ja ehkä joku sellainen ajatus, että mulla on kyky ottaa tämä vastaan ja kohdata tämä, mitä ikinä tässä nyt nouseekaan pintaan. Ja sitten kun mä oon mielestäni tarpeeksi kohdannut, kuunnellut ja nähnyt, niin on tietoinen päästä, no niin, nyt riittää. Että tavallaan olen nähnyt, olen kohdannut, olen huomannut ja nyt on aika siirtyä eteenpäin. Koska jotenkin se, että se ei saa tulla se unettomuus ja väsymys liian isoksi osaksi omaa identiteettiä, että se lähtee muovaamaan sun koko elämää ja päivän kulkua, vaan sun elämässä, tai sä olet paljon muuta kuin huonosti nukkunut ihminen. Ja jotenkin sitä mä oon lähtenyt niin kuin pyörittelemään, että voisin vähän niin kuin siirtää, että okei, mä voin kokea väsymystä, mutta mä en ole väsynyt ihminen. Se ei ole yhtä kuin minä. Mä voin kokea tunteita, ajatukset, jotka liittyy väsymykseen, mutta siellä on paljon muutakin. Minussa on paljon muutakin. Mun elämässä on paljon muutakin kuin näitä asioita. Ja sitten lähtenyt tietoisemmin valitsemaan, nähdä sitä hyvää. Ja vähän sitä omaa mieltä sillä tavalla, että kaikkia ajatuksiahan ei niin kuin tarvitse ajatella tyyppisesti tai niihin ajatuksiin ei tarvitse takertua ja jäädä kiinni, vaan mähän voin ohjata mun huomioon vaikka siihen aamukahvin tuoksuun. Okei, mä nukuin huonosti, mutta tässäkin hetkessä on jotain hyvää. Vaikka just tämä ihana niin hetki. Tai et tekee tietoisia valintoja sen kanssa, lähtee ohjaamaan itseään. Ja eihän se uniongelmia poista eikä sitä väsymystä niin kuin tavallaan, mutta kyllä se tekee paljon mukavampaa sitä elämästä ja siitä elämisestä, kun pystyy tekemään. Ja plus, että se vie sieltä hermosta, sehän tuo sinne sitä turvaa, kun sä pystyt menemään siihen lempeyden kautta. Ei niin, että jotain semmoista toksista positiivisuutta, että kyllä tämä tästä ja minä tämän hyväksi muutan. Ei missään nimessä mennä niin kuin väkisin minkään väsymyksellä, päälle liimata mitään happy face-tarroja, vaan hyväksytään, kohdataan, mutta ollaan myös valmiita, niin kun vähän päästään irti siitä ja näkemään myös jotain muuta siihen rinnalle. Mä itse asiassa nyt kun puhuin tätä, kun kuuntelin sua, niin että ootkohan sä mun herkkäunisen työkirjan ladannut, koska sun kannattaisi varmaan lukea, se tuli mieleen. Mä oon sinne yrittänyt nimenomaan kuvailla näitä ajatuspolkuja ja niitä, että miten tavallaan voi lähteä omalla mielentasolla työskentelemään, vaikka sen niin herkästi häiriintyvän unen kanssa, koska siellä on just tätä kuvaamasi juttua usein korvien välissä paljon liikenteessä. En ole tainnut sitä käydä kattoa, mutta joo, niin kuin toi täytyy käydä kattoa, mutta tavallaan just toi mitä niin kuin just, että miten se meidän mieli, se on niin kuin valtava, sen voi tavallaan just niin kuin valjastaa siihen niin kuin sinua tukevaksi ja semmoiseksi super
niin kuin työkaluksi sinne, tai sitten sä voit kääntää, että monesti sitten se jää ehkä sinne, että vitsi kun nukuu huonosti ja ei saakeli, ei tästä tule mitään, ja tavallaan jäädään pyörittämään sitä negatiivista luuppia sinne, ja se vaan ainakin oman kokemuksen mukaan sit valitettavasti vie vaan syvemmälle ja syvemmälle ja syvemmälle ennen kuin sä sitten ehkä tajuut sen, että ei vitsi, mun on pakko kääntää tämä niinku kela täältä nyt ympäri ämpäri ja niin kuin sanoit, että se hyväksyntä on todella niinku tärkeä aika monissakin jutuissa varmasti meille niinku suorittajille ja semmoisille kontrolloijille, mille just niinku kaikki ei välttämättä vaan mene sit niin, miten me halutaan, niin tavallaan se niin kuin hyväksyntä, mikä siellä se luo sen sellaisen, että jes, niin kuin, mä voin päästää irti ja niin kuin, että se on kyllä tosi niin kuin toi niin kuin meidän mieli, että kun sen vaan kaikki ymmärtäisi vielä, että miten se on niin, just miten sä sen itse koulutat, niin sä voit tavallaan sen sun mielen kouluttaa, ja just toi, mitä sanoit, että sit sä näet niitä hyviä asioita, ja tää kahvi maistuu hyvältä, ja nähdään niitä kaikkia niin kuin kivoja juttuja siellä, niin se vaatii niin kuin sen mielen työstöä ja koulutusta, että eihän ne sinne tuu niin kuin tosta noin vaan, että nyt mä näen, vaan se vaatii sitä niin kuin toistoa, ja niin Ja kuin, tiedostamista, että jos meillä on kymmeniä tuhansia ajatuksia päivittäin ja niistä valtaosa on vissiin negatiivisia, kun se vaaratutka ja se on niinku siellä työssään, niin kyllä siinä saa niinku niitä tietoisuustaitoja pitää olla ja oppii huomaamaan, että ahaa, tämmöistäkin kelaa tämä mun mieli syöttää täällä. Mutta kun niitä ajatuksia ei tarvi uskoa, että tavallaan voidaan niin kuin nähdä jotenkin muutenkin, ja mä tähän haluaisin ehkä vielä nostaa niin kuin just unettomuuden teemaa, mikä on keskeistä ja meidän hermoston kannalta, mikä tahansa haaste on, niin kyllä sisäisellä puheella on todella suuri vaikutus meidän elimistöön, ihan mitä siellä tapahtuu. Ja tässähän on kyse hyvin pitkälti siitä, että minkälainen mun sisäinen puheeni on. Onko se lannistavaa, onko se pelkoa täynnä olevia, vai onko se rohkaisevaa, kannustavaa, lempeää, myötätuntoista. Niin tämähän on semmoinen, mitä pystyy itse niin kuin työstämään ja minkä pystyy työskentelemään. Ja sitten mikä tätä vielä vahvistaa on se, miten ulkoisesti puhutaan. Mähän olen lopettanut väsymyssanan käytön jo aikoja sitten, koska mähän viljelin sitä joka käänteessä. Puhuin puolisolle heti, miten on nukkunut huonosti ja miten väsyttää ja huokailin. Ja ei se kyllä sitä mun olotilaa niin kuin yhtään parantanut ainakaan. Okei, voi olla öitä, en ole nukkunut kovin hyvin, paremminkin voisi olla, että enhän mä tosiasioita niin kuin lähde kieltämään taas se toksinen positiivisuus, yritetään kieltää jotain niin kuin olemassaoloa, mutta mä voin muokata sitä mun todellisuutta kuitenkin tai jotenkin valitse tosissaan sen, miten puhun asioista, miten näen asiat, miten suhtaudun asioihin. Vähän sama niin kuin se, että miten sää vaikuttaa meidän mielialaan. No tottahan se tietysti on, että aurinko antaa energiaa ihan ja parantaa, kohottaa mielialaa ja sateinen harmaa päivä ei niinkään. Mutta jos sulla joka kerta menee päivältä pohja, kun sataa, niin kun sekään ei ole sinun kontrolloitavissa. Tavallaan vähän samanlainen niin kuin ajatusleikkinä, että pystyykö siinä sateessakin näkemään jotain hyvää vaikka. Mutta okei, luonto saa vettä ja mikä se voisi olla niin kuin se positiivinen puoli siinäkin. Tai nyt on tämmöinen harmaa syyspäivä, niin voin sytyttää kynttilät ja mennä sinne piltin alle hyvällä omalla tunnolla, koska aurinkoisena päivänä on pakko mennä ulos ja olla lenkille. Tämä kaikki niin kuin suomalaisilla tulee tämä säähän liittyvä niin kuin, niin suorittaminen aika usein. Sitten, mutta joo, minkälainen valta me annetaan niille meidän ajatuksille? Annetaanko me niiden muokata, ohjailla meidän elämää vai otetaanko itse ohjat käsiin tietyllä tavalla? Niin, ja kun puhuit siitä niin kuin tavallaan sisäisestä puheesta just, että jos se tavallaan menee sinne negatiiviseen tosi paljon ja muuta, niin mulla nousi vaan just nämä hermostolliset tilat myöskin mieleen, että totta kai jos me nukutaan huonosti, niin me ollaan koko ajan meidän kehossa tavallaan semmoisessa taistelumoodissa ja välillä me käydään vähän ehkä lamaantumisen tiloissakin hermostollisesti ja siellähän ne erityisesti vielä ne sellaiset negatiiviset ajatukset ja ajatuskelat niin kuin pyörii, kunnes me sitten vaikka tehtäisiin pieni hengitys tai joku kehollinen harjoite, niin me palataankin sinne kehollisesti sinne turvan tilaan ja ne meidän ajatukset myös niin kuin muuttuu saman tien sellaiseksi niin kuin armollisemmiksi ja ymmärtäväisemmiksi ja ei ole niin kuin kauheita huolikeloja ja semmoisia paniikkikeloja niin kuin joka paikassa, että sekin on oikeastaan aika niin kuin merkittävä
juttu, että se pieni kehollinen juttu Mm. siihen, kun huomaa, että vitsi, mä mietin koko ajan jotain negatiivista, kaikki on vaan huonosti, niin sitten sellainen ding, nyt mä voisin niin kuin jonkun Mm. niin kuin pienen, ihan pienen jonkun jutun esimerkiksi tehdä, se hengitys vaikka, ja pysähtyy kuuntelemaan sitä hetkeksi, Mm. niin se voi niin kuin muuttaa sen päivän suunnan käytännössä kokonaan. Kyllä, kyllä. Ja just tämä, mistä me aikaisemmin jo puhuttiin ja mainitsinkin, että kyllä se viestintä on paljon voimakasta kehosta mieleenpäin. Me voidaan mielellä tehdä paljon, ja me ollaan monesti ehkä taitavampia siinä, koska me ollaan totuttu olemaan siellä päittemme sisällä. Mutta että kun me otetaan se keho siihen työskentelyyn mukaan, niin se voi antaa niin paljon. Ja se voi olla just toi hengitys, se voi olla just se joku lämmin suihku, se voi olla tavallaan ulkoakin päin, joku mikä auttaa, kun vaan pystyy olemaan vähän enemmän läsnä siinä niin kuin itselleen. Ja joku mikä tuo sitä turvan ja rentouden tunnetta, niin ulkoa käsin myös siihen. Ja kyllähän tämmöistä kanssasäätelyä myös niin kuin ihmiset tai ihmisillä tapahtuu koko ajan, että yleensä turvaa niin vaikuttaa myös ympäristö ja siellä olevat ihmiset. Eli se toisen ihmisen vaikka halaus voi olla se, mikä sitten itselle on se vaikka, mikä auttaa sitä tilanteesta niin kuin jotenkin ulos, jos on liikaa jumissa siellä omassa, mikä ikinä tila nyt onkaan sitten meneillään, että olisi se yliaktiivinen tai sitten jos on semmoinen lamaantumisen tila. Mutta. Mm, kyllä. Äm, mulla tuli mieleen nyt niin kuin tavallaan, kun ollaan puhuttu paljon siitä, ollaan puhuttu niin kuin meistä ja meidän uniongelmista, mutta et niin kuin, mitä sä sanoisit, jos niin kuin mietitään, tai että minkälaiset ihmiset, ollaan tässä paljon sivuttukin, mutta että minkälaiset ihmiset sit eniten niin kuin kärsii näistä uniongelmista ja niin kuin, millaiset asiat sit just ehkä altistaa niille uniongelmille, niin haluaisitko tästä jotain vetää tavallaan yhteen? No joo, siellä nyt oli niitä, mä mainitsinkin ne geneettiset syyt ja aamu- ja iltavirkkuus. Sitten oli se, no se naissukupuoli ja ne persoonallisuuden piirteet just varmaan niin ehkä keskeisimpänä, että sieltä lähtee helpommin ne semmoiset huolikelat pyörimään. Eli yhtä lailla jokainen meistä voi kohdata sitä unettomuutta. Ja yleensä tässä ehkä eron tekee se, että jos ajatellaan sitä semmoista hetkellistä, akuuttia unettomuustilannetta, missä joku triggeri laukaisee. On se stressi, huoli, suru, murhe, voisi olla sellaisia niin kuin kohtia, missä on ihan luonnollista, että uni häiriintyy. Niin se, että kun se triggeri sitten, tai se aiheuttaja poistuu sieltä elämästä, vaikka stressi helpottaa esimerkiksi, ja uni ei palaakaan, niin yleensä se syy, miksi niin käy, että se unettomuusoire jää tavallaan päälle senkin jälkeen, kun se laukaiseva tekijä on poistunut, niin se liittyy just sen oman mielen toimintaan. Toki tietysti, jos elämäntavat nyt on hirveästi unta vastaan, että elää ihan kuin pellossa niin sanotusti sen unen kanssa ja näin, niin toki silläkin niin kuin voi aiheuttaa itselleen uniongelmia. Mutta kyllä mä näkisin mun asiakkaissa, ihmisiä, ketä mä kohtaan, niin siellä on nimenomaan sitä pelko just, mikä aktivoituu tuolla taustalla, niin se on sitten se niin kuin keskeisin syy, minkä takia ne uniongelmat jää. Eli nyt nousisi tavallaan ne persoonallisuuden piirteet tässä niin kuin nyt ehkä keskiöön siinä mielessä ajatellen. Muuten semmoista selkeää yhdistävää tekijää, paitsi se naissukupolvi, tai sukupuoli, anteeksi, niin en sit niin itse, mulla kyllä toki yhtä lailla on miehiäkin, ja on ihan kaikista eri ammateista ja vastuurooleista ja elämäntilanteista, että ei siellä niin semmoista itse niin selkeää kaavaa muuten ehkä on nähnyt, mutta kyllähän aika tämmöinen ruuhkavuodet, on paljon ristipaineita, ja sitten jos sattuu olemaan vielä tämmöistä herkkäunisuutta tai jotain muuta siellä, niin nehän sitten on semmoinen kombinaatio, että helposti sitten sieltä lähtee se käyntiin. Mm. Joo, kyllä. Ja niin kuin just niin kuin tuossa sanoitkin just sitä, tai tavallaan niin kuin siihen uneen just liittyy niin paljon sit kaikkea, että siellä on niin kuin sitä liikkumista ja ruokavaliota ja niin kuin ylipäänsä kaikki työ ja perhe ja stressi ja niin kuin ihan kaikki, että se tavallaan, tai ainakin itse mitä just sitten ajattelen, että ei se uni myöskään voi olla hyvää, jos siellä on niin kuin ehkä liikuntaa ei ole minkäännäköistä tai että sillä ei kerry välttämättä sitä unipainetta sinne tai niin kuin riittävästi tai äm, tämmöisiä niin kuin liikkuminen, ruokavalio ynnä muut, niin, Mm. niin kuin
että kuinka No paljon ne ne sitten vaikuttaa. peruselämäntavat, niin kyllä, niin, kyllähän ne vaikuttaa tietystikin ja ihan kaikki fyysinen kuntokin, että paremminhan sä palaudut, mitä niin kuin parempi fyysinen kunto sulla ihan on ja se auttaa jaksamaan niin kuin monella tavalla ja me voidaan tukea liikunnalla ja ravitsemuksella ja kyllähän uni, ravinto, liikunta, niillä on vahva keskinäinen vuorovaikutussuhde kumpaankin suuntaan. Liikunta ja ravinto vaikuttaa uneen ja uni vaikuttaa sitten taas ravintovalintoihin ja liikuntatottumuksiin, että se on sellainen niin kuin vahva kombinaatio siellä. Se mieli on sitten seuraava myöskin, että totta kai, että jos on ihan mielenterveyden kanssa vaikka haasteita, niin kyllähän se altistaa uniongelmille. Ja sitten taas toisaalta univaje altistaa mielenterveysongelmille, että sekin on sellainen niin kuin, paljon mun asiakkailla ja itselläkin on ollut unettomuus, voi sanoa ahdistuneisuutta ja sillä on kyllä sit vahva kytkös sit kyllä siihen uneen ja näin, että mutta elämäntavoilla sitäkin voi jo jossain määrin niin kuin, niitä asioita sitten hoitaa ja huoltaa. Että kyllähän ne tärkeitä juttuja on aina munkin työssä, vaikka mennään sinne juurisyihin ja vähän pintaa syvemmälle, niin sanotusti niin aina ne fysiologiset niin kuin seikat laitetaan, katsotaan kuntoon, ei niitä voi sivuuttaa. Kyllä me katsotaan kofeiini ja alkoholin käyttö ja ravintotottumukset ja just tämä aktiivisuus ja muu, niin kyllähän ne on niin kuin aina tsekattava. Et vaikka se aika yleistä tietoa jo kaikille on, mutta niin kuin sanoin, niin käytännössä sitten, ja varsinkin väsyneenä, niin se toteuttaminen voi olla haastavaa. Ja kyllä niistä keinot aina niin kuin löydetään. Että kyllähän liikkuminenkin täytyy omien voimavarojen niin kuin, tai niistä lähtökohdista niin kuin toteuttaa sitä liikkumista, mutta jonkinnäköinen lempeä liikunta on aina mahdollista. Oli se tilanne sitten minkälainen tahansa, niin niitä ratkaisuja sitten mietitään, niin etsitään monesti yhdessäkin, että miten olisi mahdollista. Mutta joo, peruselämäntavat tietysti kunto on se ensimmäinen A ja O ja sitten se unen huolto. Et vaikka sanoin, että ne ei yksissään ratkaise uniongelmia, että ne on ollut pitkään jo tiedossa ja käytössä ja silti meidän unettomuusluvut nousee koko ajan, niin se ei tarkoita kuitenkaan sitä, etteikö niillä olisi paikkaansa siellä, kun unesta halutaan unta tukea, mutta se, että ne ei vaan aina yksistään riitä, mutta toki nekin pitää olla, just nämä säännölliset unirytmit ja muut, niin makuuhuoneen olosuhteet ja näin poispäin. Joo, ja toi oli niin kuin hyvä nosto myös toikin, että tavallaan joo, että jos nukkuu huonosti, niin ei sitä nyt tarvitse mitään himo-crossfit-tireeniä mennä niin kuin vetämään, että just mistä puhuttiin tuossa alussakin siitä niin kuin täydellisyyden tavoittelusta ja semmoisesta, että pitäisi jotenkin niin kuin täydellä teholla pystyä sit tekemään, niin ei missään nimessä, vaan just sit itsekin niin kuin liputaan tietenkin niiden lempeämpien muotojen, että ei tarvi muuta kuin istahtaa sinne johonkin joogamattoon tai mihin nyt ikinä, mitä se kellekin sitten onkaan, niin ei niin kuin tarkoita sitä, että tarvitsisi niin kuin hirveätä reeniä lähteä vetämään, että pystyy sitten nukkuun paremmin, vaan niin kuin just, mutta että ne niin kuin kuitenkin vaikuttaa niin isosti kuitenkin ne kaikki palikat tavallaan siellä pohjalla, että pystytään rakentamaan parempaa unta tai parempaa jaksamista, niin kyllä ne pitää olla siellä niin kuin kunnossa. Kyllä. Ehdottomasti joo, että ei voida sivuuttaa niin kuin niitä, vaikka ne ei sitä niin kuin ehkä syvintä ongelmaa sillä ratkaisisikaan, niin aina kuitenkin ne tsekataan kuntoon. No mitäs sitten, te puhuttiin paljon noista uskomuksista ja siitä, niin kuin, että mitä sitten siellä unen taustalla voi olla ja mitä uskomuksia kenelläkin on esimerkiksi just siihen uneen liittyen ja sitten kaikkiin näihin ehkä vaativuustekijöihin ja suorittamiseen ja vaikka mihin, niin mitä sä itse, onko sulla jonkunlaista kokemusta siitä sitten, että miten niin kuin nämä uskomukset on sulla näkynyt, tuossa on puhuttukin jonkun verran, mutta tavallaan, että onko siellä sit ollut myös jonkinlaista häpeää sit tästä niin kuin uniongelmasta ja ehkä näihin uskomuksiinkin liittyen jotain häpeätä? Kyllähän siellä niin kuin monenlaisia vaikeita tunteita on niin kuin taustalla. Ja joo, on hyvin yleistä, että unettomuuteen liittyy nimenomaan tästä katastrofiajattelua ja en selviä ja aika mustavalkoistakin ja just sellaisia ajatuksia, tarvitsen 8 tuntia unta vähintään, että olen toimintakykyinen tai tarvitsen sen melatoniinin tai unilääkkeet, että selviän. Tai on niin tämmöisiä, mihin joudutaan sit pureutumaan. Ja niin kuin tuossa kerroinkin, että tavallaan voi lähteä myös keräämään itse todistusaineistoon niitä uskomuksia vastaan ja vähän horjuttamaan niitä uskomuksia. Että semmoinen työskentely on usein niin kuin tarpeellinen ja ihan paikallaan, mutta sitten noihin häpeään ja tuohon, niin kyllä mulla ainakin asiakkailla saattaa olla ihan niin, että edes lähipiiri ei tiedä. No ehkä perhe tietysti, mutta et ei voi edes ystäville kertoa.
että on, koska se on joku epäonnistumisen merkki. Ja niitä juttuja sitten joudutaan, koska silloin avun pyytäminen on myös vaikeaa ja itselleen armollisena olemme, että jos sun täytyy koko ajan vetää jotain roolia ja sä et niin kun, niitä sun omia kehon tarpeita vaikka pysty kunnioittamaan ehkä silloin täysin, koska just vaikka jos ajatus toi, että silloinhan mun tarvitsisi mennä sinne treeneihin täysillä ja mitä jos joku kysyykin, että et treenaakaan tänään, mutta menet sinne CrossFit-salille, mitäs mä sitten sanon niille. Että jos se on tämmöisiä vielä miettimään, niin kyllä se aika raskaaksi käy niin kuin se elämä. Mutta että usein on tämmöistä, että ei ole voitu, ei voida puhua avoimesti ja siihen liittyy. Se on varmasti tämä oman arvon tunto ja miten se määritellään se menestys elämässä. Sinne ei vaan niin kuin sanoin itsekin tuosta herkkäunisuudesta, se ei ehkä sopinut mun ajatusmalliin jollain tavalla, että musta olisi jotain tämmöistä herkkyyttä, minkä mä ehkä ajattelin tosi negatiivisesti siinä vaiheessa. Ja se on kuin tuomio, että nyt mun loppuelämä menee niin kuin huono unen kanssa ja missään nimessä se ei ole niin, ja kyllähän moni erityisherkkäkin, hermostollisesti herkkä ihminen kokee, että se on antanut ihan hirveän paljon elämään. Siinä on niin kuin hyviäkin puolia, ja kun oppii itsensä kanssa elämään tasapainossa, niin se on niin kuin mikä ongelma edes. Mutta se, että hyväksyykö meidän yhteiskunta aina sitä, ja miten meidän yhteiskunta niin kuin näkee, reagoi, vaikka työelämä siihen, niin onhan siellä varmasti ristiriitaisuutta ja tiettyjä paineita, niin kuin sen suhteen, mikä on vähän surullista, että meitä ei yksilöinä niin kuin oteta huomioon, vaan tasalaatuisesti suoritettavina koneina varmaan pitäisi toimia tuolla, ei niinkään ihmisin. On niin kuin inhimillistä ymmärrettävää, että siellä on tämmöisiä tunteita, mutta toivoisin, että niiden kanssa niin kuin pystyisi jotenkin lähteä pikkuhiljaa tai kohtaamaan niitä ja ymmärtämään ehkä, mistä ne on jopa niin kuin peräisin. Jos ajatellaan, että mäkin olen maatilan tyttö ja meillä nyt ei ollut mitään karjataloutta, että olisi tarvinnut aamulypsylle herätä tai mitään, isovanhemmilla toki oli, mutta meillä oli sitten muuta niin kuin viljelystä ja tällaista ja semmoinen ideologia tai ajattelumalli ehkä, mikä tulee täältä kautta, että aamulla herätään aikaisin ahkerana työhön ja meillähän päivällä ei saanut levätä, koska se on laiskan hommaa, semmoinen päivällä makaaminen. Esimerkiksi päiväunia, niin ei kukaan meillä varmastikaan. niin kyllä mulla on mennyt pitkään, että mä oon voinut sallia itselleni sen päivällä vaikka lepäämiseen, koska siellä on joku ääni, tiedätkö, niin kun siellä takaraivossa huutelee, että eihän tämä ole niin semmoisen arvokkaan ihmisen ja jotenkin niin tämä ei kuulu siihen. Mutta kun tulee tietoiseksi niistä huuteluista, niin voi vähän sanoa, että selvä, kiitos, kuulin tämän, mutta en ole kiinnostunut tästä ajatuksesta. Ja lähtee vähän niin kuin tietoisesti niin kuin sitä vastaan myös toimimaan siinä tilanteessa, kun tämmöisen uskomuksen vaikka sieltä taustalta huomaa. Muistan, mä luin jopa jostain kirjasta esimerkin, että siinä oli pariskunnan, niin puolisolla herättänyt ärsytystä toisen lepääminen päivällä. Ja jäi itse kiinni omasta ajatuksesta, että kun siellä oli just joku tämmöinen, näin, eihän päivällä levätä, niin ärsytti nähdä toinen, koska ehkä haluaisi itselleen toisaalta sallia myös semmoinen kykenemätön, niin sitten ärsyttää siinä toisessa se, että kykeneekin nostaa jalat pöydälle ja relaamaan, kun tässä olisi 10 hommaa vielä tekemättä. Niin mä ainakin saan itteni myös tosta jollain tavalla kiinni, että kun mun puoliso on opettanut mulle sitä rentoutumisen taitoa myös päivällä, niin se, että kyllähän se joskus on, että miten sinä nyt siinä nyt voit tolla tavalla, kun eihän nyt tässä ennenkään, että mulla on varmaan ollut myös se, että ensin työ, sitten huvi. Tiedätkö tämmöisiä ihan niin kuin hyvin myös suomalaisia niin kuin ajattelumalleja ja sama, että ehtihän sitä levätä haudassakin ja mitä niin kuin meillä on, niin kyllähän nämä kuvastaa tietyllä tavalla sitä meidän yhteiskunnan kulttuuriin myöskin niin kuin heijastetta sitten meidän siihen toimintaan. Ja niistä on pitänyt kyllä ihan tietoisesti pyristellä sit eroon ja lopettaa semmoinen hullut, että olisi mitään järkeä tämmöisessä ajattelussa. Ja niin, sitä vaan itsekin on päässyt siihen, että oikeastaan on joskus paljon kivempi mennä sen huvin kautta sinne työhön ja on niin kuin muuttanut melkein päinvastaiseksi sitä omaa niin kuin toimintaa. Joo, tosi tärkeitä niin kuin nostoja ja tavallaan tunnistan myös tuon, että kyllä ärsyttää aivan perkuleesti, kun toinen makaa siellä niin kuin sängyssä ja sinä paadat täällä menee ja on tiskit ja pyykit ja siivoukset ja kaikki ja niin kuin tavallaan
just se, että ei niinku siedä sitä, tai se on se kohta, mitä ei tavallaan itselleen salli, Just ja näin. toinen sen tekee, mutta sitten just kuinka se puoliso ehkä siellä niinku opettaa sit siihen, että okei, voi niinku relatakin, mutta Mm. sitten mitä itse on ajatellut myös siitä, niin se liittyy just siihen niinku arvostukseen tai siihen, että minun tekemistä ei arvosteta tai jotain, että niinku tavallaan kun minä teen niin paljon, niin minä sitten odotan ehkä, että se toinenkin tekisi. Mutta sitten kun se vetääkin lonkkaa vaan siellä päiväunia pitkin päivää, niin tavallaan se ei jotenkin jo mene siihen omaan, varmaan Mm. siihen niinku tavallaan arvomaailmaan tai semmoiseen, mutta sitten niinku tietää tavallaan, että vitsi kun itsekin pitäisi, niinku, tai olisi hienoa, kun voisi vaan vetää ne jalat sinne Mm. pöydälle tai niinku ottaa pienen levon. Niin, kyllähän nämä nyt taas palataan siihen unen ja levon arvostamiseen. Että mikä meillä menee siellä prioriteettilistalla niin kuin sitten sen levon ohitse. Että kyllähän mäkin siellä aikaisemmassa elämässäni priorisoin aika helkkarin monta asiaa unen ohitte. Ja miten kävi? Että kannattaako se pitkässä juoksussa? En sano, etteikö koskaan voi tehdä niin, mutta että lähtökohtaisesti se ajatus jotenkin siitä, että aina pitäisi niin kuin suorittaa kaikki pois alta ensin. Miten se on tässä nykypäivänä edes mahdollista? Sehän on loputon se meidän vaatimus- ja tehtävälista, mikä tuolla odottaa. Että semmoinen keskeneräisyyden sietäminen on varmaan niin kuin taitona. No okei, mulla on 4 lasta, niin on täytynyt varmaan myöskin niin kuin täällä kotona sietää sitä sellaista sekamelskaa ja muuta, mitä tähän niin kuin elämään liittyy. Että se on niin kuin opettanut, puoliso on opettanut, lapset on opettanut, mutta kyllä eniten kun se itsensä kanssa on vaan pitänyt käydä se, että mikä tässä elämässä on oikeasti tärkeää. Mutta mäkin olen visuaalinen, esteettinen ihminen ja mua niinku helpottaa, kun se ulkoinen toimintaympäristö on järjestyksessä, niin mulle tulee sisäinen rauha. Mutta mä teen esimerkiksi niin, että mä otan sen putkikatseen, kato tähän, että kun mä siivoon yhden kohdan. Ja kun se on niin kuin näin hyvässä mallissa, laitan pari kynttilää siihen ja menen sinne sohvalle. Ihan sama, mitä niissä 10 muussa huoneessa tapahtuu tällä hetkellä. Että ei mun tarvitse kaikkea saada kuntoon. Että se joku pieni, ja toinen, mistä mä pidän kiinni, on makuuhuoneen siisteys. Koska mä haluan sen nukkumaan menon olevan päivän paras hetki. Ja kun mä menen makuuhuoneeseen, mä haluan, että mulla rauha niin kuin tulee sielua saakka jonnekin. Ja se tarkoittaa mulle sitä, että sänky on pedattu, siellä ei ole vaatekasoja, ei niin kuin mitään, vaan sinne on oikeasti niin kuin ihana, se vetää puoleensa. Että tää on niin kuin se mun rauhan tyyssiä ja tänne ei tule mikään, sinne ei tule myöskään mitkään vakavat keskustelut, sinne ei tule niin kuin se digimaailma siinä mielessä, mitä me puhuttiin, niin kuin, että se ei yhdisty siihen uneen, vaan mä sen jotenkin pidän semmosena, niin kuin, että vaikka siellä kotona muualla sit olisi niin kuin mitä, mutta tämä olisi nyt niin kuin se, että tämäkin on semmoisia pieniä valintoja, että ei mun tarvitse kaikesta mulle tärkeästä luopua, vaan sen takia, että kyllähän lepaaminen tulee ensin räjähtäköön, että koko talo ei tietenkään nyt ihan niinkään. Ja kyllähän arjessa meidän tarvitsee tietystä asioista huolehtia ja arjen sujuvoittamiseksi, niin kuin, mutta ehkä semmoinen järki tullut siihenkin, niin kuin semmoinen, kai mä tässä sitä tasapainoa taas kuulutan, mä tiedän, onko se vähän kulunut sana, kun kaikessa haetaan tasapainoa, mutta ehkä se on niin kuin pienimmillään just tätä, että mikä, ja niin kuin mä aina puhun palautumisesta, mikä on se pienin mahdollinen asia, minkä sä voit tehdä, tee se. Ja se ei sun tarvi niin kuin tehdä ihan niin kuin maata mullistavia juttuja, vaan mitkä on mulle tärkeitä asioita, miten mä, se pienin mahdollinen, miten mä voisin saada tämän toimimaan. Ja nämä on ehkä mulle just sit niitä juttuja, ne on niin kuin arjessa esimerkki. Ja just ehkä tuosta nousi myös se, että kun rupeaa niin kuin tavallaan ärsyttämään kaikki sotkuisuus ja se puoliso tai lapset tai mitkä ikinä, niin tavallaan siinäkin on ehkä se merkki, että okei, voisin pysähtyä, vaikka hengittää tai ottaa tauon, breikki Mm. ja ulos tai niin kuin oma hetki ja tavallaan siinäkin se hermosto yleensä, ainakin omalla kokemuksella sit menee niin kuin sinne johonkin tiloihin taas kerran ja sen takia rupeaa ärsyttämään ihan kaikki toisten makaamiset ja lepäämiset. Ja sitten kun sä otat sen oman hetken ja rauhoitut, niin sä oot ihan silleen, että ok, ei mua häiritse enää. Niin, että kyllähän se on raivosiivoaminen, niin kyllähän se jo kertoo semmoista mental overload, että nyt on mennyt joku pinuriin pikkasen. Ja sitten voi myöskin pysähtyä miettimään, että mikä tarve multa on ehkä jäänyt tyydyttymättä, että mikä se oikeasti se tunne siellä taustalla on. Sä puhuit tuossa äskeistä arvostuksen tunteesta. Että jos se onkin sitä, niin paraneeko se nyt sitten sillä, että sä hinkkaat sit hikipäässä nyt nämä
pannut ja hellat niin kuin täällä näin, että jos se arvostuksen tunne on se juttu. Että just se, että mitä minussa tapahtuu, taas sitä tietoisuustaitoja, mistä tämä kertoo, mistä tämä kumpuaa, niin kuin, ja mikä tarve on jäänyt tyydyttämättä. Niin se on niin kuin aina hyvä kysymys ehkä kysyä itseltään tämmöisinä hetkinä. Ja tuo on niin kuin loistavaa, mitä tuossa niin kuin peräänkuulutat, että me voidaan auttaa itseämme siinä tilanteessa sillä pysähtymisellä ja sillä, niin kuin, että meillä on niin kuin pienikin keino niin kuin rauhoittaa, vetäytyä vaikka hetkeksi. Laske 10, niin kuin nyt, mitä näitä on näitä niin sanottuja keinoja niissä tilanteissa, niin ja miettiä sen jälkeen tilannetta uudestaan, että okei, mitä tässä nyt oikeastaan tapahtuu, ennen kuin antaa sen tunteen vyöryä yli ja lähtee itse niin kuin siihen mukaan täysillä. Niin tämä on ihan totta, mutta väsyneenä tunnesäätelytaidot on vaikeampia. Se aina taas muistetaan armollisuus, että jos väsyneenä nyt pikkasen sit oikeasti niin kuin napsahtaa välillä, me ollaan vaan ihmisiä. Kyllä sitä saa niin kuin käydä ja ei tässäkään haeta täydellisyyttä, että ei meistä mitään zen-munkkeja ole tarkoitus niin kuin tulla, vaan ihmisiä me ollaan edelleen. Väsymys vaikuttaa vääjäämättä univaje siihen meidän tunnesäätelypuolelle, meidän kapasiteettiin niin kuin korvien välissä. Että kyllä niitäkin sitten voi vaikka pyytää anteeksi jälkeenpäin, tai että jos on tuntuu, että mä en halua, että tästä tulee kellekään sellainen kuva, että pitäisi kyetä joka tilanteessa olemaan tosi niin kuin, ja hengittelee vaan. Totta kai ihana niin kuin ajatuksena ja tärkeä, mutta se, eihän se aina onnistu. Ei ainakaan minultakaan, edelleenkään vaikka kuinka tietoinen olen, niin kyllähän niitä hetkiä tässä arjessa tulee. Mutta sitten huomaa sen jälkeen, että okei, mitä tässä nyt tapahtukaan. Ja sitten voi niin kuin oikeasti sitä vähän reflektoida ja yrittää ensi kerralla sitten vähän paremmin. Joo, kyllä. Ja se varmaan niin kuin nimenomaan, noin niin kuin sanoit, että ei se onnistu, että sekin vaatii sitä niin kuin sit toistoa ja tekemistä ja just sitä tietoisuutta, että voi välillä niin kuin tulee se semmoinen, että vitsi joo, jos mä nytkin toimisinkin nyt niin kuin jollain vähän eri tavalla, enkä ota sitä niin kuin raivosiivousta sinne niin kuin imurit ja mopit ja kaikki pitkin poikin, vaan niin kuin, että tulee sellainen joskus, että voisiko toimia, olisiko joku toinen tapa. Kyllä. Ja tuli vielä mieleen siihen tavallaan siihen CrossFit-treeniin liittyen nyt just vaikka se, että mitä vaikka itsellä on niin kuin ollut, ja monesti varmaan, jos sä meet johonkin niin kuin harrastukseen tai tuollaiseen johonkin niin kuin liikuntamuotoon, niin on sitten body compatit ja pumpit ja pampit ja sun muut tämmöiset kaikki ryhmäjumpat ja muut, että tavallaan niin kuin mitä itsellä ainakin on niin kuin ollut vuosien saatossa, niin jotenkin se, että sun pitää just niin kuin olla siellä täysin. Tai niin kuin, että sehän on ihan jäätävä niin kuin hirveä ajatuskin, että jos sä oot paahtanut töissä jonkun 80 tuntia ja sitten sun pitäisi niin kuin täysillä pystyä vielä antaa joku iltajumppa, niin kuin hikoilla ja juosta jossain ihan niin kuin täysillä, niin sehän on niin kuin ihan jotenkin järkyttävää, että sitten niin just itsellä on kuitenkin nykyään onneksi just se ajatus, että niinku ei tarvi, että mä teen sen mukaan, että just miten sä oot nukkunut tai miten että se fiilis, niinku, eihän sitä joskus ole tietenkään edes tunnistanut, että onko nyt niinku, tavallaan niinku täydet voimavarat, koska sä vaan oot olettanut, että sun pitää nyt jaksaa ja tehdä niinku muutkin, mutta sitten nykyään se on just sitä, niinku, että okei, mä otan tänään kevyemmin, koska en mä jaksa, tai että jos sä oot nukkunut huonosti, niin ei mun tarvi mennä sinne tunnin CrossFit-treeniin, mikä niinku on aivan jäätävää siihen nähden, että jos sä et ole nukkunut niinku juurikaan, että tavallaan just semmoinen lempeys ja armollisuus on sinne osaksi onneksi itsellä tullut, mutta niin kuin monesti se varmaan on sitä, että kun sä menet sinne CrossFit-salille, niin ethän se siinä nyt kehtaa olla silleen, että no mä vedän tässä nyt vähän vaan tämmöisillä 2 kilon painoilla, kun toiset vetää 200 kiloa siihen tankoon, tai mitä nyt ikinä, että ei tavallaan kehdata seisoa, tai siinä on varmaan sitä häpeää ja muuta sitten, että ei tavallaan niin kuin kehtaa myöntää, että mä nukuin huonosti ja ei mun tarvi nyt treenata täysin. Et pääasiahan olisi se, että sä vaan niin kuin menit sinne ja meet vaikka heiluttaa vähän jotain tankoa tai narua tai teet ihan sama mitä teet, niin ei sitä niin kuin tarvitse täysillä mennä tekemään. Et jotenkin se sellainen häpeä varmaan siellä näkyy. Tunnistatko tällaista? Varmasti. Joo. Ja onhan mäkin, kun mä oon voimaharjoittelun puolelta, on se historia, niin kyllähän mä niin kuin pitkään niin kuin vaan väkisin
kunnes sitten se keho oli oikeasti siinä niin kuin mallissa, että mä en kehon painoilla, kun tein kyykkyä, niin mun reidet kramppas. Ja mä olin niin fyysisesti, että kyllähän mulla se uupumus oli nimenomaan fyysistä uupumusta. Että mullahan on aina korkea toimintakyky niin kuin mielen tasolla säilynyt. Että se kyllä minä vaikka läpi harmaan kiven, mieli jaksaa tavallaan aika pitkään, mutta keho huutaa kyllä jo niin kuin paljon aikaisemmin. Ja keho kyllä löi ihan täyden stopin. Mutta tuossa on varmaan niin ensinnäkin sellainen uskomus, mikä aika usein on, että se kovatehoinen liikunta olisi jotenkin stressin purkukeinona niin hyvä. Ja tietyllä tavalla tiettyyn pisteeseen saakka terveellä ihmisellä sehän onkin niin. Me kestetään kyllä hetkellistä stressiä ja kuormitusta ja se hyvä kunto voi tosissaan auttaa niin kuin siinä jaksamisessa, jos on vaikka työstressaavaa. Niin joo, siihen varsinkin jos puhutaan nyt, että sä oot näyttöpäätetyöskentely tai asiantuntijatehtävissä, että sulla on fyysisesti passiivinen työ, niin kyllähän se liikunta voi niin kuin todellakin olla se, niin kuin mikä tuo siihen sitä vastapainoa työn rinnalle ja lisää sitä arkiaktiivisuutta ja parantaa niin kuin fyysistä suorituskykyä, mutta treeni on aina kuitenkin myös stressitekijä. Ei se, siitähän nyt ei pääse yli eikä ympäri, että vaikka se olisi kuinka kivaakin se homma, niin se on elimistölle stressitekijä. Ihan yhtä lailla kuin se istumatyössä koettu henkinen stressi on stressitekijä. Puhumattakaan, jos on vielä fyysinen työ ja sieltä tulee jo kuormitusta, niin ei siihen välttämättä sitten ehkä univajeessa kyllä enää niin kuin lisäliikuntaa, vaan ihan jotain päinvastaista. Mutta et mikä se on, että on se oma ajattelumalli. Kyllä mullakin niin kuin jollain asiakkaalla on pitänyt ihan first beat-mittaukset olla alla ja nähdä se data ennen kuin on uskottu, miten kovatehoinen liikunta vaikuttaa seuraavan yön uneen. Että on tosi vaikea ollut päästä irti siitä omasta ajattelumallista liikunnan suhteen. Mutta sitten ihan yhtä lailla nyt toinen sit ääripää, jos ajatellaan ihmisiä, jotka ei niinkään liiku, niin mä haluaisin niin kuin myös tässä liikuntapuolessa tuoda esiin sen, että liikuntahan tai liike ei tarkoita aina siis tämmöistä niin kuin urheilua, vaan se riittävä fyysinen aktiivisuus unenkin kannalta ja unipaineesta, kun tuossa puhutaan aikaisemmin, mikä auttaa sitten illalla nukahtamaan ja parantaa yöunen laatua ja kestoakin, niin sehän voi olla mitä vaan. Se voi olla tanssia, se voi olla metsäkävelyä, se voi olla sitä kehonhuoltoa, mikä tahansa, mikä sopii sulle. Eli eihän kenenkään tarvitse mennä, no okei, suositusten mukaan kyllähän varsinkin tässä itse 40 plus iässä, niin lihaskuntaharjoittelua olisi hyvä tehdä se tietty X määrä niin kuin viikossa. En tiedä, onko se unettomana se ensimmäinen huolenaihe, kunhan nyt arkiaktiivisuus olisi sellaista niin kuin kohtuullista kuitenkin, että onko se vaan askelia päivään ja mikä olisi semmoista samalla se niin kuin toisi hyvää mieltä ja hyvää oloa, että olisi sellainen muoto ja malli sillä, että joku tykkää mennä kaverin kanssa kävelylle, kolmas sinne zumpaan, joku tykkää tehdä pilatestreenin yksin kotona matolla. Kaikkihan on sallit, eihän siinä niin tavallaan olisi mitä tahansa. Että löytäisi vaan sen jutun, mikä tuottaisi itselle sitä iloa ja mielihyvää myös siinä samalla. Ja kyllä mä ainakin unettomuusvuosina, että muistin, että loput olisi ollut välillä niin kuin hirveä halu skipata jo, että en mä jaksa lähteä mihinkään. Mutta sitten kun lähti, niin yleensä aina oli iloinen siitä, että lähti. Että olipa hyvä, että tuli mentyä. Koska se elämä tosiaan alkaa aika usein kapenemaan, saattaa ne sosiaaliset kontaktitkin alkaa jäämään. Kyllä mä näkisin tärkeänä, että sinne niin kuin viikkotasolla ainakin sisällytettäisiin kuitenkin ihan niin normaalia arjen asioita, että ei jotenkaan anneta sen unettomuuden lähteä sitä sun elämää ohjailemaan. Niin. Se kapenee ja ankeutuu kyllä aika lailla sitten siinä. Kaikki kiva alkaa jäämään pois. Niin, ja just mikä tuli mieleen tavallaan, mitä itse silloin tein jokunen vuosi taaksepäin, että sit vaan oli sellainen ajatus, että joka päivä vaan, kun mä töistä tuun, niin mä käyn tuosta ovesta, lähden saman tien ulos ja se on niinku 10-15 minuuttia vaikka kävelyyn, niin se riittää. Ja sittenhän mä olin aina siellä ihan, että wow, vitsi, onpas hyvä fiilis. Ja sittenhän mä olinkin vaikka puoli tuntia, mutta et niinku se rima myöskin tarpeeksi niinku alas, että sen ei tarvi, että vaan että se toisen sellaisen jonkun hyvän fiiliksen ja että sä et töistä suoraan raskaan työn raatajana mennyt sinne sohvaan makaan, mitä sä yleensä niin kuin teit, ja olit ihan kuolemankielissä väsyneenä, kun sit sä vaihoit sen siihen, että okei, mä nyt käyn vaatteet, kamat vaan tohon ja saman tien niin kuin ulos, ja et ei mitään sellaista, niin kuin, että tarvii nyt tunti puolitoista lähteä johonkin samoilleen tai jotain niin kuin hirveätä reeniä vetää, vaan niin kuin joku matalan kynnyksen juttu, niin
Joo, joo. Ja suoritukset pois niin kuin siitäkin. Että sehän voi olla vaikka mitä, tai viikonloppuna mennä kylpylään tai uimahalliin. Menet vaan vähän pulikoimaan. Jos samalla tulee nyt muutama metri uituakin, hieno homma. Tavallaan, jos tossakin sitä lempeyttä ja sellaista ilon kautta, ja mikä voisi tuntua nyt hyvältä. Että liikunnassakin meillä on se suoritus, se on hyvin niin kuin vahva. Että me lähdetään sille tunnin lenkille. Niin se on sitten tunnin lenkki, eikä, että okei, mä käyn vaikka nyt se parti just kattelee, jos on fiilistä, niin jatkan, jos ei ole, niin tuun kotiin ja se on ihan yhtä ok. Mutta tavallaan, että vähän velvoittaa itteensä siihen tai sitouttaa, että tämä tekee mulle hyvää, mä tiedän, että mä tarviin tätä. Etten kokonaan anna periksi niin kuin sille halulle, vaikka sitten muurautua sinne sohvan pohjaan, vaan tavallaan teen itselleni lupauksia ja pidän niistä kiinni, mutta se tyyli ja intensiteetti ja tapa ja suhtautuminen siihen, niin ehdottomasti semmoisen itsemyötätunnon ja lempeyden ja armollisuuden kautta näissä hommissa, että joo, just näin. Mm. No tässä tulikin jo ehkä muutamia tässä aikaisemmin, kun puhuttiin, mutta onko sulla heittää tässä nyt katsojalle, kuulijalle jotain vinkkejä, millä voisi nyt helpottaa sit uniongelmia? Joo, mä voisin lähteä 3 eri aspektilla nyt tähän näin niin kuin ehkä tai no ainakin 2. Lähdetään ihan sitten perus, mistä me puhuttiin sitä fysiologiaa. Sanoin, että ei välttämättä ratkaise niin uniongelmia, mutta tärkeä perusta. Jos yksi vinkki pitäisi antaa niin kuin siihen unen huoltoon tai sellaiseen, mikä hyödyttää kyllä meitä jokaista ihmistä, vaikka uni on yksilöllinen asia sekin, niin kyllä se säännöllinen unirytmi ja sen säilyttäminen olisi nyt se kulmakivi sille hommalle. Eli oli se nyt mikä tahansa sitten se oma geneettinen kronotyyppi, eli puhutaan aamu- tai iltavirkkuudesta, niin sen mukaanhan sitä omaa rytmiä olisi hieno, jos pääsisi rakentamaan. Ja itse kun on tämmöinen aamuvirkku, niin sitten tietysti ne aamut on sitä parasta aikaa ja nautin, jos saan herätä aikaisin, niin mä pidän sen heräämisajan sitten siellä suurin piirtein mulle sopivassa. Ja sitten illalla menen yleensä nukkumaan, kun väsyttää, mutta huolehdin kuitenkin, että se 8 tuntia nyt keskiarvollisesti olisi niin kuin se juttu. Mutta olen myös huomannut sellaisia, että tämä on ihan tutkittu tosiasia, että vaikka se jäisi alle sen 8 tunnin tai sen oman tarpeen, niin jos sen on nukkunut sen pätkän, mitä nukkuu itselle niin kuin optimaaliseen aikaan, niin se uni on laadultaan palauttavampaa ja parempaa kuin se, että sä nukkuisit vaikka 10 tuntia, mutta ihan väärään aikaan. Eli jos ajattelet, että mä menisin vaikka puolen yön aikaan nukkua, mutta mä nukkuisin aamu 9. En taatusti olisi virkeä aamulla. Versus se, että mä menisin kello 9:30 nukkumaan, mikä on se mun tavoite, sitten mä herään 6:30. Tai vaikka mä heräisin joskus, kun lähtee töihin, mä joudun herään 5-6 välissä. Mä oon taatusti virkeämpi, vaikka mä nukun vähän vähemmän, jos mä menen ajoissa nukkumaan, kuin se, että mä nukun paljon, kun mä oon mennyt myöhemmin. Tälleen niin kuin aamuvirkkuna. Ja taas iltavirkullehän se voi olla just se, että mä menen puolen yön aikaan nukkumaan, herään 8. Se on mulle niin kuin just hyvä. Ja siinä sitten pysyy, mikä itselleen on hyvä. Et musta on tämä yksilöllisyys, mutta iltavirkkuudesta haluan sen sanoa, kun aikahan moni nykyyhteiskunnassa sanoo itse asiassa, että olen iltavirkku, mutta kun oma toiminta ja tottumukset vaikuttaa yhtä lailla kuin tämä tämmöinen geneettinen meihin säädelty sisäsyntyinen rytmi, niin oikeasti iltavirkkujahan on 10-15% ihmisistä, eli pieni osa. Eli muistetaan aina, että vaikka tuntuu, että mä oon iltavirkku, niin se voi hyvinkin olla, että siellä on vaan sitä totuttua tapaa rytmittää sitä arkea, ja kun yhteiskunta on 24/7, on niin helppo illalla aktivoida itteensä, ja sen nukkumaan meno viivästyy. Mutta päivävirkku on ehkä sellainen yleisin, eli siitä välistä jotakin, että on semmoinen keskitien kulkija, niin se tarkoittaa sitä, että 10-11 välillä nukkumaan, ja aamulla sitten 7-8 aikaa herääminen, niin aika monelle semmoinen, siinä jossakin haarukassa menee se optimaali. Ja hienoa, jos työnsä on niin valinnut, että omaa kronotyyppiään pystyy siinä hyödyntämään. Nuorena se ei niinkään tunnu, mutta iän myötä se alkaa sitten kyllä. Että varsinkin vuorotyöläisillä niin monesti sitten todetaan, että kun alkaa ikää tulemaan, niin haasteet alkaa tulla siellä esiin, koska se jatkuva rytmin muuttaminen ja vaihtaminen on tosi raskasta elimistölle. Tarkoittaa siis sitä, että tämä rytmihän pitäisi pitää yllä myös viikonloppuna ja mielellään sen lomillakin. Ja tämä voi kuulostaa tosi tylsältä, mutta jokainen varmaan tietää sen fiiliksen, kun on oikeasti nukkunut sen palauttavan yön unet. Niin kyllä mä sanoisin, että se hyvä uni palkitsee niin paljon, että
ainakin tässä iässä tuntuu, että ei ole mikään ongelma viikonloppuna säilyttää sitä rytmiä, että se on ihan yhtä hyvä. Mä luulen, että meillä voi olla myös tässä sellainen ehkä ajatus, romantisoitu ajatus pitkään nukutuista viikonloppuaamuista, että se olisi niin kuin ihana noin ajatuksena, mutta onko se sitten käytännössä kuitenkaan niin kuin oikeasti? Niin sitä kannattaa vähän sitten itsekin niin miettiä, jos on meinaan se taipumus vaikka viikonloppuna tai vapailla pikkasen homma keikahtaa. Mutta joo, se on se mun ensimmäinen, että siitä on paljon tutkimusnäyttöä ja sitten siihen aamuun vielä lisäbonuksena se, että se luonnonvalo ja mielellään vaikka liike. Että jos 5-10 minuuttia vaikka työmatkaa pystyisi menemään jalan tai jotakin ja altistaa itseensä pilvisenäkin päivänä näin niin sille luonnonvalolle, niin sehän on meidän niin kuin sille sirkkadiaaniselle rytmille, eli tälle meidän sisäiselle vuorokausirytmille tosi tärkeä tahdistus. Ja tälleen talviaikaan tietenkin vaikea Suomessa, että kirkas valolamppu on sitten se, minkä voi ottaa myöskin siinä sit hyötykäyttöön. Ja tämä on fysiologinen juttu, mistä pitäisin kiinni. Niin sitten ehkä toinen, jos me mietitään sitä, me ollaan mielestä puhuttu paljon tästä murehtimisesta, niin huolihetkiharjoitus. Tai jonkinnäköinen itselle sopiva tapa tämmöiseen, mä sanon, että murehdi viisaasti. Eli meidän mieli on todellakin tehty niin kuin skannaamaan uhkia ja vaaroja, se kuuluu sen duuniin, niin kuin tehdä niitä juttuja. Me voidaan sitä pois, eikä me halutakaan lopettaa. Mutta mä luulen, että oikeasti sellainen, niin kuin, kuinka monesti ihmiset antaa niiden epämiellyttävienkin tunteiden tietoisesti kohdata ne. Eli nyt enemmän ei ole siitä, että me niinku pyöritellään noita ajatuskeloja niinku täällä näin niinku luuppina ja ahdistutaan, vaan kuinka usein me pysähdytään kuuntelemaan sitä, mitä siellä pään sisällä tapahtuu, mistä se kertoo, mikä tässä mulla on se huolenaihe, voisiko mä tehdä tällä jotakin. Eli huolihetki on strukturoitu harjoitus, tutkitusti niinku tehokas unettomuuden hoidossa ja käytän sitä lähes aina mun asiakkaiden kanssa. Siitä löytyy pohja muun muassa vaikka mun verkkosivuilta unenvoima.fi, jos haluaa ladata sen itselleen käyttöön ja lähteä kokeilemaan. Jotkut sanoo, että olo helpottaa välittömästi, tulee oikein semmoinen niin kuin sulaaminen, että ihanaa. Ja yksinkertaisimmillaan se voisi tarkoittaa sitä, että sulla on vaikka se to-do-lista tai joku niin kuin paperille. Mä kirjoitan ne asiat ylös, mitä mun mielen päällä on, ja mä palaan niihin huomenna. Nyt mun ei tarvitse enää miettiä, kun ne on siellä paperilla. Tämä voi jo auttaa kognitiivista niin kuin kuormitusta ja sympaattisen hermoston aktivaatiota laskea alas. Joku käyttää, että se on vaikka yöpöydällä se vihko ja kynä. Jos mä herään yöllä ja mä alan jotain miettiä, niin mä kirjoitan sen ylös, huomenna sitten. Nyt mä en niin miettiä tätä enempää. Ja se jo niin kuin auttaa. Tämä voisi olla sellainen miniversio siitä huolihetkestä, että saadaan vaan vähän niin kuin sitä ajatuskelaa tai niitä mieleen pompsahtelevia juttuja pois, mutta kyllä mä huolihetkeä ihan niin kuin sellaisenaan. Ja vaikeus voi olla alussa se, että no ei mulla ole mitään. En mä tunnista nyt mitään, että mulla mitään huolia on. Kyllä siellä aina on jotakin. Ja jos ne ei pääse valveillaolon aikana tule kohdatuksi tällä tavalla, niin sitten varmaan jokainen tunnistaa aamuyöllä niitä valvottuja tunteja, kun olet ollut hereillä ja miettinyt vaikka jotain työasiaa tai jotain muuta murhetta, mikä yleensä yöllä ei muutu yhtään helpommaksi, eikä se ratkaise mitään, eikä se auta ketään. Niin olisiko nyt vaan sit järkevämpi tehdä päivällä ne tietoisesti ja sitten yöllä vaikka muistuttaa itse, että no niin, mä voin huomenna taas palata tähän, mutta nyt mä en lähde, koska mulla on se huolihetki siellä. Sitten mä saan niin kuin tälleen. Niin se on sellainen, varsinkin tämmöisen tai tämmöisen niin murehtimiseen taipuvaisella ihmisellä, niin ihan ehdoton juttu. Ja sitten viimeinen, minkä mä voisin sitten vielä antaa semmoisen, tämä on vähän ehkä abstrakti, mutta tosi tärkeä näihin uniongelmiin liittyen, niin se, että pystyisi lopettamaan sen taistelun sen unen kanssa. Sen unen jahtaamisen. Koska mitä enemmän me tavoitellaan sitä, niin sen kauemmashan se usein karkaa. Unta ei voi pakottaa, sitä ei voi kontrolloida. Tämä tarkoittaisi käytännössä, tai siis tämä on niin helposti taas sanottu, mutta ehkä tosi niin kuin, ehkä vaikea juttu, mikä unettomuudessa on itselle, hyväksyä se, että nyt on näin. Siis oikeasti vaan hyväksyä se, että nyt on näin. Se ei tarkoita alistumista, sitä, että mä en tekisi mitään tälle asialle, vaan semmoinen niin kuin irtipäästäminen siitä ratkaisun hakemisesta, koska sehän on meitä virittävä tila jo hermostollisesti. Mitä mä teen tälle? Nyt taas huonosti nukuttu yö, miten mä selviän, miten mun pitää toimia, miten ensi yönä, mulla on pakko löytää apua, että varaanko mä nyt lääkäriin, vai pitäisikö mä ottaa nyt lääkkeet takaisin käyttöön, vai
Siis tämähän on ihan hirveän niin kuin kuormittava ja hermostaa virittävää niin kuin jatkuvaa niin kuin semmoista pähkäilyä, josta pitäisi niin kuin päästä irti, päästä eroon. Se tapahtuisi sillä hyväksymällä. Ja samaan aikaan me voidaan rakentaa niitä unta tukevia hyviä tapoja, pitää kiinni niistä. Ja ehkä mä sanoisin niin kuin valmentajanakin, että jos se on oikein pahaksi päässyt, että tämä tuntuu jo ihan niin kuin ajatuksena, niin kuin, että miten ikinä mä voisin niin kuin tämän hyväksyä ja päästä tämmöiseen niin kuin mielentilaan, niin kyllä mä koen, että ainakin valmentajana mun tehtävähän on ottaa mun asiakkailta se pähkäily pois. Mä sanonkin monesti, nyt loppu sinuun. Sä oot yrittänyt ratkaista tätä nyt näin ja näin pitkään, ja nyt ollaan päästy näin pitkälle. Ja nyt sä lopetat sen, koska se siirtyy nyt mulle se miettiminen. Minä mietin, minä etsin ratkaisuja, minä huolehdin ja murehdin. Sä et tee sitä enää. Sä teet sen, mitä me sovitaan, se on sun osa tämä prosessi ja pitää kiinni niistä lupauksista itselle ja näin. Mutta se tulee nyt niin kuin mun hartioille. Ja tämähän on yleensä se jo, että mun asiakkaat laittaa mulle viestiä, että kun meillä on eka keskustelu ollut, että mä nukun nyt jo paremmin. No, ahaa, koska siellä tapahtuu sitä irti päästämistä. Mun ei tarvi enää olla tässä kontrollissa, mun ei tarvi enää yksin ratkaista tätä. Ja pelkästään mä astun siihen niin kuin mukaan siihen yhtälöön, niin se riittää jo hermostolle viestiksi, että okei, no niin, nyt me voidaan rentoutua. Nyt me voidaan pikkasen niin kuin antaa tämän asian niin kuin kanssa tämmöistä pehmenemistä siinä. Niin tämä olisi nyt niin sit se tavoite, että mihin pitäisi päästä, jos se uniongelma halutaan niin selättää ja ratkaista. Niin se olisi nyt niin tähän jollain tavalla pyrkiminen tai tämän asian niin äärellä työskentely olisi sitten se mun vaikka nyt 3. vinkki. Joo, tosi hyvät vinkit. Tuli vielä mieleen, että onko sulla jotain sitten niinku tällaiselle, jos katsoja kuulija on siellä vaikka pikkulapsiarjessa justiin, ja siellä on sitten erinäköisiä häiriötekijöitä, ehkä näitä pieniä ihmisiä, jotka sitten häiritsee sitä unta ja saa sen tavallaan jotenkin pois raiteiltaan, ehkä joissain tietyissä kausissa, niin onko sulla jotain vinkkiä sinne, että onko siihen noin samat vinkit vai jotain muuta? No ensinnäkin kaikissa tämmöisissä erikoistilanteissa unen suhteen, niin taas se lempeys ja harmonisuus ja se niin kuin itseään kohtaan ja sitä unta kohtaan. Ja jotenkin se että on tosi inhimillistä, että tässä on tällaista ja tuleehan siinä se hyväksyntä myös silloin niin kuin mukaan. Mutta uni on siitä niin kuin ihana juttu, että me aina voidaan tehdä jotakin sen parantamiseksi. Ei ole semmoista tilannetta, missä ei voisi tehdä mitään. Ja tämähän menee vähän samanlaiseen, tai ehkä samaan niin kategoriaan kuin vaikka vuorotyöläisten kanssa niin kuin nämä keskustelut. Heillä on tietyt niin kuin unta häiritsevätkin tekijät siellä elämässä säännöllisesti, mihin pitää jollain tavalla nyt niin kuin, sitä tukea ja hakea sieltä sitten niistä asioista, mihin pystyy vaikuttamaan. Toinen on ehkä kipupotilaat. Ihmiset, on krooninen sairaus, joutuu elämään sen kanssa, ei päästä sitä nyt niin kuin mitenkään irti siitä yhtälöstä. Ja silti me pystytään niin kuin miettimään niitä juttuja, että no mitkä ne on niitä unta tukevat elementit. Toi rytmitys, että keholle annetaan voimakkaat viestit, milloin on aamu, milloin on ilta. Me saadaan se unirytmi pysymään mahdollisimman niin kuin ehjänä, niin sehän on totta kai siellä vuorotyössäkin. Siellähän haetaan sitä, tietenkin riippuen taas kierrosta ja sen nopeudesta ja miten se menee, mutta siellähän haetaan sitä tiettyä kuitenkin vakaata rytmiä sielläkin siinä määrin, kun se on mahdollista. Eli siinä mielessä tuo ykkösvinkki siitä aamulla heräämisestä, niin joo. Mutta sitten kun on niitä öitä, mitkä on repaleisia ja tulee niitä juttuja, mihin ei voi vaikuttaa. Tiedän itsekin äitinä, ja kun lapset on nyt, sain nuorimmaisenkin kouluun, niin otin koiranpennun sitten itselleni ja mietin, että mitähän mä ajattelin siinä kohdassa. No, on siis hyvinkin tuttua tämä, että ne yöt ei aina mene niin kuin suunnittelisi, mutta kyllä siellä sitten varmaan se pikkulapsiarjessa, niin se, mistä puhuttiin äsken, se päivällä lepäämisen salliminen. Että ihan oikeasti, miten me voidaan sitten kompensoida päiväunilla esimerkiksi sitä hommaa, niin sehän on ihan sallittu tämmöisessä tilanteessa, missä on univajetta ja sitä voidaan sitten päiväunilla vähän lähteä. Kuitenkin niin yksilöt, että se ei häiritse yöuntaa, että ei sen kustannuksella ei nukuta päiväunia. Eli nehän on yleensä ne lyhyet, noin 20 minuutin päiväunet ja sitten mielellään siinä keskellä päivää, et ei enää iltapäivällä, jolloin se häiritsee nukahtamista. Mä oon ainakin ottanut itse sen lastaksi, mä menen nukkumaan, kun lapsetkin menee. Minä en jää kukkumaan, se ei ole sen vörttiä. Tähän on ihan oma terminsä kostovalvominen, mitä me aikuiset harrastetaan, kun meillä ei ole aikaa, niin me omille jutuille niin kuin valveillaoloaikana, niin me otetaan sitten sitä omaa aikaa sieltä
Yöunesta, että kun lapset saatu petiin, niin sitten aukeaa joku suklaalevy ja sarja alkaa pyörimään ja mitä ikinä. Että taas kerran inhimillinen juttu, mutta kyllähän se niin kuin hyvä uni ja palautuminen, tai se priorisointi taas, että pitäisi sitten niin kuin unestaan ja sitä unirytmistään kiinni niin hyvin kuin mahdollista tässä kohtaa, niin kyllä se niin kuin toisi itselle vanhempana ja omaan jaksamiseen ja sit vanhemman roolissa niin olisi niin tosi tärkeää. Ja kyllä mä ainakin puolison kanssa niin ollaan perheen sisällä tehty tosi niin kuin paljon ratkaisuja, että kaikki sais nukkua, vaikka vuorotellen. Niin kyllä sitä on sitten paljon jumpattu, että kuka nukkuu välillä sohvalla tai mihin on järjestelty niin kuin nukkumisolosuhteet, niin että se paras mahdollinen uni, mikä nyt voidaan tässä saada, että rauhoitetaan tilannetta, etenkin kun on herkkäuninen, niin sitten just se, että jos lapsen on pitänyt nukkua vieressä, niin sitten puoliso on mennyt sohvalle, me nukutaan ehkä paremmin joskus niin, tai sitten on vuoroteltu öitä, tai joskus jos se lapsi, jos siellä on vaikka tukiverkosto, on isovanhempia kummeja, jotakin, että saisi joskus sitä unta nukuttua niin, että ei tarvitsisi, niin kuin, että tekisi, ehkä tässä on nyt niin kuin pointtina se, että tekisi oman unen suhteen rohkeasti niitä yksilöllisiä ratkaisuja, kun ei ole yhtä ja oikeaa ja väärää niin kuin, tapaa tehdä juttuja. Tästä minusta puhutaan paljon, kun puhuttu, että nukutaanko puolison kanssa eri makuuhuoneessa vaikka. Jos se parantaa sitä unta, niin kyllä se on sille parisuhteelle, niin sehän on ihan panostus, että kumpikin nukkuu hyvin. Että ei se ole niin kuin, missään nimessä ole mikään negatiivinen niin kuin asia. Että mitä tahansa se tarkoittaa siis käytännössä, niin tehtäisiin rohkeasti kyseenalaistettaisiin ehkä niitä malleja, niitä semmoisia uskomuksia, että miten pitäisi niin kuin nukkua tai miten äidin pitäisi niin kuin toimia siinä vanhemman roolissa. Että kyllä unen suhteen saa olla vähän itsekäs, koska eihän se ole koskaan itsekästä, vaan sehän on kyllä niin kuin se koko perhettä palvelee, kun äiti palautuu ja nukkuu hyvin. Niin tällaisia juttuja tulee nyt niin kuin vanhemmuuteen ja uneen liittyen äkkiä mieleen. Joo, siinä oli varmasti hyviä vinkkejä sinne. Ja jos mietitään vähän sit sun palautumista ja jaksamista ylipäänsä siellä arjessa, niin miltä sun unelmapäivä näyttää tai näyttäisi, jos sä oot huomioinut siellä sun unen ja palautumisen ja pidät ehkä kiinni sun omista rajoista? Mm. Mun unelmapäivä varmaan alkaisi silleen aikaisin, koska se on mulle niin kuin sellainen, en mä heräisin sit siinä puoli seitsemän, vaikka seitsemän välissä olisin jalkeilla, niin joo, sellainen, mä saisin juoda rauhassa mun aamukahvin. Se on just semmoinen, että mä pyrin heräämään aina ennen muita, niin että mä saan juoda rauhassa sen kahvini, käynnistellä silleen sitä päivää. Sitten siihen varmaan kuuluisi se aamukävely siellä ulkona, hyvä aamiainen. Kyllä mä mun unelmapäivään säilyttäisin työtä, se on hirveän merkityksellistä ja antoisaa mulle, se antaa mulle tosi paljon sellaista työntekoa, mutta sellaisella intensiteetillä tahdilla, että mulla olisi aikaa pitää kunnon tauot. Mä käyn monesti lounaskävelylläkin ja mulla olisi mahdollisuus niin kuin viettää tai se työpäivä niin, että itseäni kuunnellen pystyisin tekemään ne asiat, mitä siihen kuuluu. Sitten varmaan liikuntaa työpäivän päätteeksi. Se mulla niin kuin nollaa aivot, pääsen tosi hyvin irti siitä ajattelusta, kun mä teen jotain kehollista, fyysistä, niin siihen kuuluisi varmaan pilatestreeni tai sitten joku voimaharjoittelujumppa. Ja sitten hyvää ruokaa perheen kanssa. Siihen kaikki lapset olisi kotona saman pöydän ääressä. Tapahtuu nykyään aika harvoin, kun kaikilla on jo omat menot ja alkaa sillä lailla olemaan, ja treenejä ja muita pyörii, mutta ehkä se hyvä ruoka ja mä rakastan hyviä viinejä, niin siinä voisi olla lasi jotain hyvää viiniä ja sellainen leppoisa ilta ja just sellainen rauhallinen laskeutuminen sitten siihen. Ja sitten tietenkin, jos mä haluaisin jotain puuhastella vielä, mähän tykkään kaikkea, niin kuin sanoinkin, visuaalisesta ja esteettisestä, niin ehkä siinä voisi olla jotain semmoista vähän luovaakin, niin ne yleensä tuo mulle semmoisia. Mutta kun mä huomaan, kun mä puhun, niin tämähän on tämmöinen kotipäivä, niin mutta sillä olisi kaikkea ehkä sitä itselle niin kuin arjessa merkityksessä. Ei mitään nyt kovin erikoista, mutta joo. Mutta aika paljon tuossa asiaa on tossakin, että jos ton saa vuorokauteen vaihtumaan, niin täyteen se tulee tuokin. Mutta joku tällainen se voisi olla.
Joo, niinpä. Ja just toi, mikä siitä niinku tavallaan tulee ja paistaa läpi, on just se niinku itsen ja omien juttujen priorisointi sinne ja itselle tärkeiden ja merkityksellisten juttujen sujauttaminen sinne arkeen ja että sä käytännössä rakennat sen sun päivän niin, että sä huolehdit siitä sun omasta jaksamisesta ja hyvinvoinnista, niin se Mm. Kyllä, kuulosti hyvältä. kyllä mä sanoisin, että mun arvot näkyy vahvasti siinä niin kuin mun arjessa. Ja niinhän se pitäisi meillä kaikilla olla. Me tiedetään, miten kuluttava arvoristiriita on, että oli sitä työssä tai sitten jos se vielä kaikista pahinta, että se ulottuu kaikille elämän osa-alueille, niin kyllä mä eniten kuormitusta näen naisissa, toki miehissäkin yhtä lailla, että jos he joutuu antaa paljon itsestään koko ajan, niin sillä työssä ja vapaa-ajalla, ja ne omat tarpeet jää toistuvasti taka-alalle. Sitten alkaa tulla sitä kostovalvomista, otetaankin alkuyöstä se aika itselle, sitten siellä sorrutaan niihin epäterveellisiin tottumuksiin, kun hemmotellaan. Siellähän on joku tyydyttämätön tarve taustalla, mitä me haetaan sillä vaikka napostelulla tai herkuttelulla tai lasilla viiniä, niin kuin me tietää alkoholin kuitenkin vaikutus yöunen laatuun. Kaikilla niillähän me haetaan jotakin positiivista. Mielihyväähän me itselle sillä niin kuin haetaan, mutta taas kerran kysymys, että okei, että mikä tunne, mikä tarve siellä on täyttymättä ja miten se voisi niin kuin täyttää. Ja musta tuntuu, että mulla ne asiat täyttyy siellä sen aamun kahvihetkessä, siellä metsäkävelyllä, kun mä saan oikeasti vaikka niin kuin, se voi olla, että mä kuuntelen äänikirjaa tai yleensä nykyään en ole vaan itteni kanssa tai jos mä saan tehdä sen tavallaan mä haen itselleni merkitykselliset asiat tulee pitkin päivää koko ajan. Mulla ei ole semmoista tunnetta illalla, että mä en ole saanut itselleni nyt niin kuin tässä aikaa tai itselleni jotain, niin mä luulen, että se on ehkä se, koska mä oon myös elänyt niitä vaiheita, kun ei ole ollut sitä aikaa. Että mä tavallaan tunnistan kyllä sit sen tunteen myöskin, että mikä siellä taustalla on silloin, kun niin unesta alkaa illalla tinkimään tai muuta, niin tuohon niin ehkä hyvä herätä, että se oma tai elämä on itsensä näköistä ja omat arvot ohjaa toimintaa, niin silloin hyvä tulee. Ja ehkä tähän loppuna vielä, että minusta uni on hyvän elämän sivutuote. Ei se ole erillinen 8 tunnin palikka siellä niin kuin päivän päätteeksi, vaan sun koko päivä ja arki rakentaa myös sitä unta. Kun siellä on hommat tasapainossa ja sulla on hyvin, niin se uni seuraa kyllä sieltä. Ja unen häiriintyminen on aina tavallaan merkki jostakin. Se on viesti keholta. Nyt on meneillään jotain, joku ei ole balanssissa nytten. Ja sitäkin olisi hyvä oppia kuuntelemaan, että okei, no tämä uni on ollut niin kuin, tässä aika monta yötä tai viikkoa huono. Mikähän nyt niin kuin on ja miten mä fiksaisin sen kuntoon, se mikä täällä niin kuin on. Et uni itsessään, sehän käyttäytyy juuri niin kuin sen kuuluukin käyttäytyy. Eihän se vika sinällään ole siinä unessa, vaan jossain muualla. Niin, juuri syyt. Kyllä, Mm. kyllä, mistä tämä kertoo. Joo, no jos vedetään vähän meidän jaksoa yhteen, niin mitä sä haluaisit, että katsoja ja kuulija nyt muistaisi tästä jaksosta, mitä hän ottaisi mukaan tästä? Mikä olisi joku sellainen tärkein juttu, minkä haluaisit jakaa? Hmm. No varmaan ensinnäkin sen, että se nukkuminen on taito, jota jokainen voi kehittää. Ei ole sellaista tilannetta, missä ei voisi tehdä mitään. Ja jos ajattelee mun omaa esimerkkiä, mikä niin kuin tausta siellä on ja ne elimelliset syyt ja pitkään jatkuneet niin kuin tai toimintamallit, jotka niin kuin, oli tosi haitallisia unen ja palautumisen kannalta. Ja silti tässä minä nukun keskiarvollisesti herkkäunisenakin hyvin ja vielä elän mielestäni ihan täyttä elämää. En mä niin kuin enää tingi mistään, enkä sillä tavalla, niin kuin vaikka uni on mulle tärkeä, mä priorisoin sitä omalla tavalla ja teen niitä juttuja, mutta se ei ole niin kuin sellainen, se on luonnollinen jatkumo sille päivälle, niin kuin tuossa sanoin. Tavallaan jos mä voin esimerkkinä niin kuin toimia sille, että se on mahdollista, niin se on mahdollista niin kuin parantaa sitä omaa unta ja nukkumistaan niin kuin aina. Ja väsymykseen ei kannata tyytyä. Et jotenkin se, että vaikka niitä lääkkeitä tarjotaan, niin ehkä tuntuu välillä, että ei keinoja ole, niin se, että kyllä niitä on olemassa ja apua on saatavilla. Että hakisi sitä matalalla kynnyksellä, mieluummin vähän aikaisemmin kuin liian myöhään. Mä sanon, että mulle asiakkaat tulee pääosin
en sano liian myöhään, vaan sanon, että olisi voinut tulla aikaisemminkin. Olisi ollut helpompaa, jos olisi tullut aikaisemmin, ehkä näin. Että ei liian sinnikkäästi. Me ollaan niin sinnikkäitä, sopeutuvaisia, mikä on hienoa meissä ihmisissä, mutta tässä niin kuin riittäisi vähempikin sinnikkyys ja semmoinen yksin pärjäämisen niin kuin mentaliteetti, että otettaisiin apua ehkä aikaisemmin vastaan ja ei annettaisi häpeän tai minkään muun tunteiden ainakaan toimia siinä esteenä ja jarruna. Että ei se ole mikään epäonnistuminen, että kärsii uniongelmista. Mm, kyllä. Mistäs Mian löytää ja miten Mia voisi ehkä auttaa sitten mahdollisesti uniongelmissa olevaa katsojaa ja kuulijaa? No jos tunnistaa itsensä vaikka tuosta, niin puhuista herkkäunisuudesta, että on sitä virkistämätöntä unta, tuntuu, että se uni on tosi herkkä häiriöille ja se on semmoista aaltoilua sen unen kanssa tosi usein. Että saattaa olla hyviä öitä ja taas tulee huonoja, tai on jaksoja, että uni niin kuin katoaa. Niin kyllä mä sanoisin, että se herkkäuniseen, mulla on sellainen ensiapuopas niin kuin ensihätään. Se löytyy unelvoima.fi mun verkkosivulta, sen voi ladata sieltä käyttöön, se kannattaa kurkata. Siellä on ehkä enemmän just tätä, niin kuin mistä me ollaan puhuttu, mielen kanssa työskentelyä niin kuin siellä myöskin niin kuin mukana. Plus, että siinä avataan sitä herkkäunisuutta, mitä se tarkoittaa, mitä se on ja miten sen kanssa sen tasapainon voi sitten löytää. Niin se voisi olla semmoinen ensimmäisen askeleen juttu, mihin sitten mahdollisesti, tai sitä kautta voisi lähteä niin kuin sitä juttua haarukoimaan. Ja sitten Instagramissahan Mia.sorantotilillä ja Unenvoimatilillä tuotan sisältöä. Sieltä saan jatkuvasti järiä viestejä siitä, että miten on oivalluttanut ja auttanut ne mun sisällöt siinä omalla matkalla. Niin sielläkin toki sitten löytää, se on aika semmoinen laaja kenttä, että on monen näköistä juttua siellä mulla tarjolla. Ja univalmennuspaikkoja mulla aika rajallisesti aina. Nyt on muutama paikka auki, että sitäkin sieltä minun unenvoima.fi-sivuilta voi katsoa sitä mun valmennusta ja sieltä löytyy kartoituspuheluun sitten kyllä myöskin niin kuin linkki, että jos haluaa sellaisen mun kanssa varata, niin sitten voimme yhdessä pohtia sitä tilannetta ja mikä siinä olisi ehkä se paras lähestymistapa. Niin sillä tavalla mun kanssa nyt voi tällä hetkellä työskennellä. Ja sitten mulla on semmoinen kuormituksesta tasapaino, on semmoinen vähän isompi tuote, mikä on ehkä enemmän, jos on sitä uupumusjuttua siellä mukana, niin siellä haetaan nimenomaan arvotyöskentely, sen perustan rakentaminen, omat tarpeet, itsensä kuunteleminen, siellä on vireystilan säätely, siellä on stressin niin kuin, hanskaamiseen juttuja ja rakennetaan niin kuin pala palalta sitä arkea, niin siihen on olemassa sitten myöskin oma tämmöinen tuotteensa, mikä löytyy sieltä mun verkkosivuilta. Kiitos. Ihan supermahtavaa, että tulit tänne jakaa sun osaamista ja ammattitaitoa tuosta unesta ja uniongelmista ja jakaa myöskin sun omaa tarinaa tämän aiheen ympäriltä, niin minä kiitän valtavasti. Kiitos paljon, että sain tulla vieraaksi ja niin kyllähän tässä ehdittiin, jos jonkinnäköistä puhua, niin toivottavasti siellä kuulija saa tästä itselleen oivalluksia ja uusia ajatuksia. Ja mulle saa aina laittaa viestiä, vaikka Instagram on esimerkiksi sellainen paikka, mistä yleensä kyllä viestit löytää perille, niin sit saa laittaa ajatuksia ja niin kysymyksiäkin vaikka tulemaan, jos siltä tuntuu. Kiitos, minä kiitän. Kiitos.